No niin, nyt ollaan livenä. Jos joku hyppäsi mukaan, ei mitään, heittäkää kommenttia, niin nähdään, että systeemit pelittää ja toimii. Ainakin toi näyttää, että täällä olisi jo ensimmäiset tyypit mestalla. Sanokaa, että miten toi ääni kuuluu. Kuuletteko hyvin, koska jos tuntuu, että mikrofoni on huono, niin sit mä voin vaihtaa tuohon kännykällä striimata tuota live-lähetystä tarvittaessa. Mutta heittäkää jotain kommenttia, niin nähdään, tuleeko kommentitkin perille. Joo niin, siellä on ainakin Samu liittynyt joukkoon, tai näyttää jotain. Kun joku mun kavereista liittyy tähän näin, niin näyttää ilmeisesti ainakin ne. Mutta tosiaan, miltä sitä ääni kuulostaa? Kuuluuko hyvin? Dori. No niin, sieltä Tania ja Samu ja Marika sanoo, että kuuluu hyvin. Se on tässä kaikkein tärkeintä. Tämä kuvahan on sitten vähän toissijainen nyt, kun mulla ei ole mitään silleen varsinaisesti näytettävää. Ei ole mitään ihmeellisiä kuvia tai muita. 30 paikalla. Tosiaan odotetaan tässä ainakin tovi aikaa, että porukka saa striimin päälle ja löytää tänne. Jos joku ei ole ennen Facebook-liveä hirveästi katsonut, niin saattaa mennä tovi, että tajuu, mistä tänne pääsee. Mutta kertokaa vaikka tuossa kommenteissa kanssa, että mitä te niin kuin, mikä on teillä nyt odotusarvo, että mitä tässä käydään läpi ja mikä oli ehkä teidän motivaatio nyt tulla seuraamaan tätä live-lähetystä. Mä kerron sitten kohta vähän tarkemmin. Katsotaan, tuossa on varmaan aika... Toi viive tuossa, kun te laitatte kommentteja, on varmaan... Yleensä se on vähintään 10 sekuntia, saattaa olla enemmänkin. Niin jos te kysytte välissä vaikka jotain kysymyksiä tai tämmöisiä, niin jos mulla menee aikaa niin kun vastata, reagoida niihin, niin se johtuu siitä, että tässä lähetyksessä on viivettä. Eli siinä vaiheessa, kun sä laitat kysymystä siellä, niin mulla se pomppaa vähän niin kuin myöhässä tänne vasta. No, 55 ainakin on paikalla. Katsotaan, tässä on vissiin aika paljon viivet, kun vielä ei näy. Äskenkin tuli vielä noita hyvin kuuluu kommentteja aika monta. Aha, melkein 70. Siellä oli vissiin joku, ainakin mun äiti sanoi, että sun live-lähetys on just jonkun musiikki. Näytöksen kanssa samaa aikaa, että nyt täytyy valita, että kumpaan katsoa sua vai sitä jotain musiikkikilpailua. Niin. Jaha, siellä on Savonlinnastakin mukana Jukka. Mut tosiaan voit tehdä tuohon kommentteihin, että mitä te niinku oletatte, että kuulette nyt tässä lähetyksessä, mitä te ehkä haluaisitte kuulla. Millä fiiliksellä olette niin kuin tullut tätä liveä seuraamaan, niin kiva tietää myös, mikä porukalla on niin kuin oletus, että mitä tämä käydään läpi. Aloitellaan vaikka tuossa parin minuutin päästä, nyt on jo 85 paikalla, niin eiköhän tässä kohtuu lisää. Mutta tosiaan, eli se, jos joku nyt tuli tänne silleen, että ei ole aikaisemmin pongannut noita videojuttuja, mitä mulla on tuossa ollut, niin tarkoitus on nyt puhua semmoista muutoksesta, omien tavoitteiden ja unelmien saavuttamisesta. Ja paino ei ole sinänsä ensisijaisesti niin kuin sellaisessa elämäntapamuutoksessa, että painon pudotusta tai nyt liikutaan enemmän tai syödään eri tavalla, koska on sitäkin tärkeämpi juttu, ja se on se itsensä muuttaminen. Koska, no, kuten tulette tämän liven aikana oppimaan, minkä takia se kaikki ulkoinen muutos tämmöinen, niin se ei ole kovin pitkälle kantavaa, minkä takia se täytyy lähteä ihan sieltä ytimestä sisältä syvältä asti. Ja nämä on sellaisia asioita, mitä on tuossa huomannut, että näistä aika vähän puhutaan, aika harva näitä ehkä osaa, nämä on monelle ehkä vähän semmoisia outoja asioita, on ehkä vähän semmoinen, että tiedekään ei vielä tunne näitä, että nämä on vaikea tutkia asioita, niin nämä ei ole silleen yleisesti ehkä tunnistettu asioita, että suuri osa ihmisistä niin kuin viittaa kintaalle, jos ne kuulee näitä, niin elämäntapamuutoksissakin aina puhutaan siitä, että miten pitäisi liikkua, syödä ja ynnä muuta. Mutta jos sä haluat tehdä siitä pysyvän muutoksen, niin se pitää lähteä sitä omasta pääkopasta, omasta alitajunnasta,
omista ajatusmalleista, toimintamalleista muuttaa niitä, koska sitten kun ne on kondiksessa, niin kaikki muukin alkaa muuttumaan. Kirsin Maria sanoo, ei mitään käryä, mutta toivottavasti jotain hyödyllistä. No niin, nyt on ainakin 120 mukana, niin ei mitään, lähdetään, aloitetaan. Eli mä laitoin eilen lähetin sen lyhkäisen 2 minuutin videon, ja se oli otsikolla, älä katso tätä videota, ja sen pointtina oli se, että mä tein jotain, mikä vähän jänskätti mua, ja mä huomasin, että mulla oli semmoinen ajatus, että en mä tämmöistä voi lähettää ihmisiä, en mä tämmöistä videoa voi tehdä, tämmöistä niin kuin turhaa videoa, ihan vaan heitä jotain tonne, ja lähetin vielä sähköpostilistalla semmoisen sähköpostin, että älä lue tätä emailia, missä oli linkki, älä klikkaa tätä linkkiä, minkä veisit siihen videoon, porukka oli ollut vähän ihmeissään siitä, ja sain hyvää palautetta kyllä, mikä oli mukava kuulla. Mutta siis tausta tähän on se, että silloin kun mä aloin näitä videoita tekee Facebookiin, aloin tekemään vähän osittain omasta innosta, ja sitten se vähän räjähti käsiin, tuli paljon seuraajia, sitten alettiin tekemään verkkokursseja ynnä muuta. Ja se ei sitten lähtenyt missään kohtaa ihan käyntiin niin kuin mä olisin halunnut. Onhan mulla paljon niin kuin verkkokursseja asiakkaatkin, mutta missään kohtaa ei ole ollut semmoinen, että tämä on niin kuin ihan sillä tavalla natsannut, kun mä olen halunnut. On iso halu auttaa ihmisiä, saada ihmisille oikeat muutokset, oikeat tulokset. Ei vaan tehdä verkkokursseja, myydä verkkokursseja, vaan oikeasti nähdä, että ihmiset tekee näitä, ne auttaa. Ja sitten mä opiskelin lisää kaikkea, okei, verkkokurssien tekemisestä, niin kun, miten nyt markkinoidaan niitä ja kaikkea muutakin juttuja. Mä opin lisää paljon juttuja. Mä huomasin, että niin kun homma ei etene. Vaikka mä opin lisää, mä koen olevan taitavampi, niin oikeasti mun yritys ei mene eteenpäin. Mä itse tuntuu, että mä en oikeasti mene eteenpäin. Ei tule niitä todellisia tuloksia. Tämä voisi olla tuttu olla silleen, että vaikka sä opit koko ajan lisää, vaikka sä yrität tehdä muutoksia, niin sitten loppujen lopuksi, kun sä olet isossa kuvassa miettiä, mikä ei muutu. Et ehkä semmoiset pikku detaljit muuttuu, tai sitten se kasvu on semmoista tosi hidasta. Ja sitten mulla alkoi tulla, voisi sanoa, niin kuin ehkä vähän aika suurta ahdistustakin sen takia, että mä opin koko aika, miten mun pitäisi tehdä, miten mun kannattaisi tehdä, mun visio kasvo, mitä mä haluan tehdä, miten mä haluan muuttaa maailmaa, miten mä haluan auttaa ihmisiä. Mutta mun kyvyt, se mun todellisuus oli niin kuin tällä tasolla. Ja tämä käppi, rako alkoi kasvaa, että mä haluan päästä tänne, mulla on hirveä palo päästä tänne näin, itsekin kehittyy ihmisenä paremmaksi ihmiseksi, mutta mä olen täällä. Ja siitä alkoi kasvaa suuri ahdistus, että ei hitsiä, semmoinen stressi, niin kuin, että mä en pääse mihinkään, mä en etene ja itseluottamus loppui kokonaan. Jos on kohtaa saatoit huomata, että mä en pitkän aikaan tehnyt semmoisia uusia videoitakaan hirveästi, se oli just sitä aikaa, kun mulla oli niin kuin tosi vaikeaa. Ja tuossa viime syksynä hommat alkoi pikkuhiljaa natsaa sille paikoille, että oli niin pitkään ollut väsynyt ja alkoi tajua siihen, että nyt täytyy niin kuin jotain muuttaa. Ja alkoi pikkuhiljaa havahtua siihen, että sitä pitää oikeasti lähteä niin kuin sieltä sisältä. Havahduin yhden tämmöisen bisnesvalmentajan jutuin siihen, että kaikki ongelmat, mitä mulla on mun kanssa, heijastuu tähän mun yritykseen, tähän erojumeista.fi-juttuun. Koska kaikki, mitä erojumeista.fi-sivustolla tai yrityksellä tai verkkokurssilla tapahtuu, riippuu musta. Jos mulla on haasteita ongelmia, niin mitään ei tapahtu yrityksessä tai samat haasteet menee sinne. Tässä on ollut vähän sitä, että paikotella homma on ollut semmoista sekavaa, on tehty vähän kaikenlaista videoa ja puuttunut ehkä semmoinen fokuskin siitä. Ja sit mä aloin havahtua siihen, että ei hitsi, että se on tää pääkopasta omasta alitajunnasta, omat kaikki toimintamallit, mistä se on kiinni. Että mä tiedän periaatteessa, mitä mun pitäisi tehdä. Sama juttu sun voi olla se, että sä tiedät periaatteessa, miten sun pitäisi syödä. Sä tiedät periaatteessa, miten sun pitäisi liikkua. Sä tiedät perusjutut unesta. Mutta niiden tekeminen on vaikeeta ja säännöllisesti. Tai ihan oikeasti, että kuinka monta kertaa tulee haksahdettua niihin niin kuin roskaruokiin tai johonkin tämmöiseen, tai jämähdetty siihen telkkari ääreen, sitten huomaat, että kello on 12, piti mennä nukkua ja aamulla pitää herätä aikaisin, sitten seuraava päivä väsyttää. Ja se on jatkuva semmoista, niin kuin, että jos sä saat hetkeksi niin kuin pienellä tsempillä niin kuin hyvän elämäntapamuutoksen tai jonkun käyntiin, niin sitten se romahtaa saman tien. Se on semmoista hirveätä aaltoliikettä, se on keskiarvotaso. Jos on tässä välillä tsempillä päästään tänne, sitten se romahtaa taas mystisesti tänne näin. Mä aloin huomaamaan, että itse, että mun täytyy oikeasti saada sitä sisäistä muutosta, eli toimintamalla ja ajatusmalle muutettua. Ja viimeisen puolen vuoden aikaan on stressi lieventynyt. Mä oon pystynyt taas esimerkiksi treenaamaan. Mulla oli esimerkiksi viime kesänä sille, että mä pidin varmaan 2 kuukautta treenitaukoa. Mä olin niin väsynyt, että mä en pystynyt juoksemaan lenkille. 20-30 minuuttia, mä olin ihan kaput. Ja
nyt viime aikoina esimerkiksi on sitten niin kaverikki sanonut, että hei, se näytä pirteämältä, että tämä menee vähän paremmin, jota kannattaa hymyilemään, kun stressi lievittyy. On niin kuin, tulee semmoinen positiivinen odotusarvo tulevaisuudesta, hei, kyllä tämä tästä lähtee. Ja viimeisen etenkin puolen vuoden aikana, nykyään menen aikaisemmin nukkuun, nukun pidempään. Joka aamu mä jumppaan. Yhdessä kohtaa mä laitoin itselleni tavoitteeksi, mulla olisi 2 treeniä tai liikuntaa per päivä. Ja nykyään se on yleensä se, että aamusta on joku aamujumppa tai treeni, ja illalla on sitten joku jumppailu tai kävelylenki, tai sitten se treeni on siellä illalla. Tulee syötyä tosi terveellisesti, harvoin herkuteltua. Mitäs muuta? Siivon kämppää. Hei, tämmöinen nuori poikamies, voitte kuvitella, millaisessa kunnossa se kämppä on aina välillä ollut. Niin se on semmoinen, mikä on kanssa viimeisen puolen vuoden aikana tullut. Mä oon alkanut pitää semmoista standardia. Kun tulee rutiini siihen siivoamiseen, mä pidän kämpä siistään, koska mä huomasin, että silloin kun esimerkiksi keittiö oli likainen, niin yleensä mulla oli kaikki muukin päin peetä niin sanotusti. Mutta sitten kun heti piti asioista kiinni, mä en anna näitä lipsua, niin kaikki muukin alkoi menemään niin kuin hyvin. Että se, miten sä teet yhden jutun, määrittää monta muuta juttua, mitä sä teet. Ja mitä se alitajunta nyt on? No, vaan 5% siitä, mitä sä teet, ajattelet, sanot, mitä sä reagoit tilanteeseen, millaisia tunteita sulla tulee, on niin kuin sun tietoisen toiminnan takana. 95% on alitajuntaa. Jos sä mietit esimerkiksi, että kun sä menet jääkaapille, et sä mieti jokaista sun askelta, et sä mieti, miten mä avaan tämän jääkaapin oven, et sä mieti, minkä jutun sä otat sieltä, sä teet sen täysin automaattisesti. Jos sulla tulee joku hetki halua, että no, haluan syödä jotain, niin sä saatat huomaamatta käydä jääkaapilla tehdä sen voileivän, ennen kuin sä oot tajunnutkaan, sä syöt sitä jo. Se tapahtuu kaikki alitajuntaisesti niillä opituilla toimintamalluilla. Ja se lähtee sen lapsuudesta. Ihan pieni vauva vastasyntynyt, niin eihän se osaa mitään. Se härin tuskin pystyy liikuttaa raajoja, ei osaa puhua, ei ymmärrä, mitä ympärillä tapahtuu. Ja lapsi on 7-vuotiaaksi asti oppii älyttömän kovalla tahdilla asioita. Jos mietit, kuinka lapsen täytyy oppia asioita, sen täytyy opetella kaikki liikkeet, sen täytyy opetella puhumaan, kuulemaan, oppimaan, ymmärtämään niin kuin kehonkieltä, eri tunteita. Ja mietipä, ne on kaikki tilanne riippuvaisia. Esimerkiksi se, että miten sä puhut, että kun lapsi seuraa äitiä ja isää, miten ne puhuu eri tilanteissa, niin äiti ja isä reagoi ihan eri tavalla esimerkiksi, jos poliisi pysäyttää sut, tai jos asioidaan jossain tiskillä, tai jutellaan perheen kesken, tai jutellaan tuttavien kanssa, tai jutellaan kaupan kanssa. Lapsen pitää oppia tämmöisiä kaikkia pieniä juttuja. Ja sieltä muodostuu niitä toimintamalleja ja ajatusmalleja. Sitä ohjelmointia, miten toimitaan, miten reagoidaan eri tilanteissa. Siihen vaikuttaa totta kai kaikki jutut, mitä sun elämässä tapahtuu, kokemukset, just se, että miten sä reagoit eri tilanteissa. Ja sitten, kun tullaan vanhemmaksi, niin sä et enää niin herkästi opi niitä. Kun pieni muksu on semmoisen, niin voisi sanoa hypnoositilassa, se imee kaiken sen tiedon kuin pesuriani. Jos sulla on niin kuin muksuja, niin sä varmasti tiedät sen, että ne matkii kaikkea, ne oppii välillä juttuja, niin kuin ihan, sä et tiedäkään, mistä ne on niin oppinut jonkun jutun. Ja voi olla, että ne oppii käyttää jotain niin kuin kännykkää paremmin kuin sä, ja sä oot silleen, että no, mä oon käyttänyt vuosi tätä kännykkää, ja mä en tiedä, miten sä avasit ton sovelluksen tuolta. Ja sit se muksu vaan menee siellä silleen, että hän tuskin osaa puhua, mutta se osaa käyttää sitä kännykkää paremmin kuin sä. Ne on niin hyvin oppimaan ottaa kaiken sieltä, niin, ja ne kokeilee asioita. Ja siinä muutoksessa nyt olennaista on se minäkuva siellä. Tässä on hyvä esimerkki, yksi kirja, mitä mä luin viime aikoina, tai luen tällä hetkellä. Niin plastiikkakirurgi oli alkanut ihmettelemään, kun hän teki leikkauksia. Joltakulta korjattiin nenää, korvaa, ehkä joku arpi. Niin toiset asiakkaat, niiden elämä muuttui täysin. Saattoi olla, että silloin oli ollut vaikka joku arpi kasvoilla. Ja se oli niin kuin haitannut sitä tosi paljon. Se ei uskaltanut olla ihmisten ilmoilla. Se oli niin kuin se sille ihmiselle ei ollut hyvä itseluottamus. Se ei oikein pärjännyt työelämässä. Sillä oli hirveästi, niin kuin se elämä pyöri sen ympärillä, mitä muut ajattelee tästä arvosta. Ja sitten kun se arpi korjattiin leikkauksella, niin se oli 6 ihminen. Sillä ei ollutkaan enää sitä juttua, mihin kaikki se energia meni. Se ei enää miettinyt, mitä muut ajattelee musta. Mutta sitten saattoi olla ihmisiä, joilla vaikka korjattiin sitä nenää.
Ne sanoivat, että niin kuin heillä on aina ollut tänne, ja se on aina haitanut heitä. Ja sitten se korjattiin, ja sitten tuli tosi nätti, siisti ja niin kuin täydellinen leikkaus. Mutta sitten ihmiset alkoi väittää, että mikään ei ole muuttunut. Ja sitten kun niillä näytettiin ennen ja jälkeen kuvat, että katso, se nenä on ihan erilainen, siitä tuli just semmoinen kuin piti. Ne sanoivat, että juu, kyllä se nenä on muuttunut, mutta mikään ei ole muuttunut. Niin kuin oikeasti, nenä näyttää erilaisesti, mutta mikään ei muuttunut. Tämä plastiikkakirurgi alkoi sitten perehtyä psykologiaan ja törmäsi sieltä tähän minäkuvaan. Ja tajusi, että okei, tästä se johtuu. Eli vaikka muutetaan niitä ulkoisia juttuja, niin jos se minäkuva ei muutu, niin ihmiset edelleen kokee, että heidän nenä on viallaan. Se niin kuin joku epävarmuus tämmöinen kiteytyy siihen nenään. Ja mitä tämä nyt tarkoittaa esimerkiksi sun tapauksessa? Jos mietit, että mitkä asiat sulle on haastavia, mitkä on niitä asioita, että tuntuu, että sä et vaan niin kuin pysty tekemään niitä. Tuntuu, että minä olen tällä, minä olen ujo tai minä olen arka tai minä olen heikko ja mä oon huonokuntoinen ja mikä se onkaan. Se on osa sun minäkuvaa. Sä et pysty muuttamaan sitä millään ulkoisella jutulla, koska sun alitajunta potkii vastaan. Kaikki mikä on niin kuin pois siitä linjasta sun minäkuvan kanssa, niin sun alitajunta, sen toiminta hylkii niitä. Ja sä takerut vaan kaikki toimii, mikä on niin kuin linjassa sen sun minäkuvan kanssa. Joten jos sä teet tuota elämäntapamuutosta, niin jos ei se ole linjassa tämän kanssa, niin se ei tule onnistua pitkällä aikavälillä. Sä voit hetkeksi saada muutoksia, mutta sitten se jää pois. Sun pitää pystyä muuttamaan sun minäkuvaa. Ja myös esimerkiksi toimintamalle. Miten sä toimit eri tilanteissa? Miten sä reagoit, kun joku sanoo sulle jollain tavalla? Miten sä reagoit, kun sulle nousee joku tietty tunne? Et esimerkiksi yrittäjänä, yksi iso juttu, mikä suomalaisilla yrittäjillä on paljon, että ei uskalleta myydä. Suomessa raha on tabu. Niin, tämä on semmoinen hyvä, että itsekin havahtu siihen, että en mä uskalla oikein pyytää rahaa ihmisiltä. Mä oon huomannut, että tosiaan muullakin yrittäjällä on se, että vaikka niin kuin autetaan ihmisiä ja tehdään niin kuin hyvää työtä, niin silti vähän pelätään pyytää siltä asiakkaalta sit sitä, että no, tästä tarvitsisi niin kuin jotain maksaakin. Ja tämä voi olla kuule niin kuin, se voi jollekulle olla se, että et uskalla puhua asioista suoraan. Tämä voit miettiä, mitkä asiat on sinulle haastavia. Ja se, miten näistä toimintamalleista ja ajatusmalleista, niistä virheistä, niin kuin huonoista tavoista pääsee kiinni, on, että ne on toistuvia. Ne on sellaisia asioita, mihin sä törmäät jatkuvasti. Esimerkiksi, vaikka sinulla olisi tapahtunut jotain lapsuudessa niin aikaisemmin, että sä et edes muista sitä. Sulla ei ole ketään ihmistä enää, keneltä kysyä, että mitä siellä lapsuudessa tapahtui, niin ei haittaa. Koska sun tämänhetkinen elämä on sun tuotos. Kaikki, mitä sun elämässä tapahtuu, syntyy sieltä sun toiminnan, sun ajattelujuttujen kautta. Niin kun sä hetkeksi pysähdyt miettimään, että mitkä on asioita, mitkä on mulle vaikeita, mitkä on asioita, minkä kanssa mä taistelen jatkuvasti, mitkä on asioita, mitkä mä koen vaikeiksi, niin sä löydät sitä kautta sun ongelmakohdat. Ja sit sä lähdet kysymään itseltäsi, että minkä takia tämän kanssa on probleemaa. Niin sitä kautta sä pääset niihin juurisyille pikkuhiljaa hahmottamaan, että mikä on se väärä uskomus vaikka. Tosi hyvä esimerkki selkäkivun kanssa, mikä tuolla fysioterapeutti Jari Tapiolla aivan loistava esimerkki on se, että hän oli tullut asiakas, jolla oli alaselkä kipeä, ja se asiakas sanoi, että se johtuu tuosta niin välilevyn pullistumasta. Ja järjestetään vähän kyseli tarkemmin, ja hän huomasi, että nyt täällä ihmisellä on nyt semmoinen mielikuva, että se välilevyn pullistuma on niin joku toisen vaarallinen juttu, että se tarkoittaa, että se automaattisesti selkä on kipeä. Niin Jari näytti sitten sillä kuvan, magneettikuvan selästä, missä oli välilevyn pullistuma, ja kun se selkä oli kuvattu kumarruksessa eteen taivutuksessa, niin se pullistuma itse asiassa olikin pienempi, se niin kuin vähän vetäytyi sisäänpäin. Tämä henkilö oli heti niin havahtunut, että ai, eikö tämä välilevyn pullistuma olekaan vaarallinen? Että ai, ei se olekaan välttämättä se syy siihen selkäkipuun. Niin tämmöinen väärä uskomus voi aiheuttaa vaikka fyysistä kipua. Ja sitten kun se muutetaan, niin sähvis. Tai lähtee ainakin paranemaan. Ja aivot ei erota, mikä on totta ja mikä on mielikuvitusta. Tämä on ihan tutkittu juttu. Ja voidaan käydä pari vaikka tämmöistä mielikuvaharjoitetta. Niin laitapa nyt vaikka silmät kiinni. Kuvittele, että sä kävelet sun jääkaapeliin. Ja kuvittele tämä niin elävästi kuin pystyt.
Sä avaat sun jääkaapin oven. Sun on sitruuna siellä jääkaapissa. Sä otat sen sitruunan sieltä jääkaapista ulos. Sä tunnet sen sitruunan pienen rososen pinnan. Ja se on kylmä, kun se on ollut jääkaapissa. Seuraavaksi sä kävelet sitten sun keittiöön. Laitat sen sitruunan leikkuulaudalle. Otat helmäveitsen. Leikkaat sen sitruunan puoliksi. Ja otat sitten sen toisen puolikkaan siitä sitruunasta sun käteen ja nostat sen sun kasvojen eteen. Sä saatat haistaa sen sitruunan. Ja sitten haukka oikein iso pala siitä sitruunasta ja maista, miltä se tuntuu. Huomaatko sä, mitä sun suussa sun kasvoilla kävi? Menikö sun naama vähän nyrpistykseen sille, kun sitruuna on aika tymäkän makune? Kävikö niin, että oikein niin kuin sylkeä eritty suuhun? Miten tämä voi olla mahdollista? Ei sulla ollut oikeasti sitruunaa siinä. No se johtuu siitä, että sulla on muisto aivoissa siitä, millainen se sitruuna on. Sä osaat kuvitella sen. Joten sä palaat niihin muistoihin ja aivot luulee ihan samalla tavalla, että ihan kun sä söisit sitruunaa. Ei aivot erota, onko se totta vai ei. Toinen hyvä esimerkki on se, että tämmöisiä testiesimerkkejä useampi löytyy videoita vaikka tuolta ihan YouTubestakin. Missä koehenkilöillä on laitettu side silmille, ja heillä on sanottu, että se testaaja, että mä otan nyt tästä tulitikun, ja mä laitan sen tuohon sun käden lähelle, ja sano sitten, kun sä tunnet sen tulitikun lämmön. Ja no, se koehenkilö, niin hän kuulee, kun se tulitikku raapastaan, hän haistaa sen tulitikun niin kuin hajun, ja sitten hän tuntee, kun se tuntuu sen lämmin kohta tuossa kyynärvaksi, että joo, okei, nyt se tulitikku on siinä lähellä. No, sitten tämä testaaja ottaakin jääpalan ja vaihtaa sen tulitikun jääpalan ja koskettaa sillä jääpalalla sen koehenkilön käteen. Ja voit arvata, mitä tapahtuu. No se koehenkilö luulee, että häntä on just poltettu tulitikulla käteen. No mikä se reaktio on? Se vetää käden pois, huutaa, hyppää tuolilta ylös. Ja hetken päästä rauhoittuu ja tajuu, että ei tämä ollutkaan vaarallista. Ja se johtuu siitä, että se kipusignaali kylmälle kuumalle tulee niin kuin saman hermotuksen kautta. Ja kun se koehenkilö on niin odottaa sitä kuumaa, sen aivot on niin kuin ennakoi sitä, että siinä on nyt se tulitikku, se on vähän vaarallinen, se voi polttaa. Ja sitten tulee se samanlainen kipusignaali, semmoinen signaali keholle, niin se luulee totta kai aluksi, että no, nyt se palo. Ja tässä on tosi jännä myös ollut se, että se ei ole vain se henkinen reaktio, semmoinen refleksi, vaan myös se, että siinä ihan oikeasti saattaa mennä se ihorakkula ja tulla vesirakkoja. Ihan niin kuin palovammassa. Se on myös niin kuin biologinen reaktio. Aivot ei erota, mikä on totta ja mielikuvitusta. Ja tämä on tosi hyvä juttu, koska sä pystyt hyödyntämään tätä sun muutoksessa. Et kun sä huomaat, että sulla on vaikeuksia joidenkin asioiden kanssa, niin sit sä oot, miten mä voin niin kuin muuttaa jotain asiaa ilman, että mä teen sitä asiaa. Miten vaikka urheilija voi valmistautua siihen vaikka olympialaisiin, ilman, että se käy olympialaisissa. Mielikuvituksella, kuvittelemalla sen tilanteen, mielikuvaharjoittelulla. Miten sä voit muuttaa sun minäkuvaa vaikka semmoista arasta ihmisestä siihen, että sä oletkin rohkea? Mielikuvituksella. Mahdollisimman värikkäitä, aidonoloisia mielikuvituksia, kaikki tunnet, hajut, kuulet äänet, oikein elät ne tunteet. Niin sillä, kun aivot ei erota, onko se totta vai ei, niin sitä kun sä teet tarpeeksi, sä saat vaikka sillä vähän rohkeutta, sä muutat sun toimintatapoja, ajattelutapoja, pystyt muuttaa sun reaktio sitä, että miten sä reagoit tilanteisiin. Ja pikkuhiljaa se alkaa näkyä sit sun niinku oikeassa toiminnassa, niinku todellisessa elämässä. Ja kun se alkaa siirtyä sinne, niin siitä tulee se positiivinen pyörä, se muutos jatkaa. Ja jossain kohtaa se on sulle normaali. Et sulla, se voi jollekin aralle ihmisellä vaikka normaali jutella ihmisten kanssa. Ennen se tuntui niin kuin, että jutellaan joku kanssa tuossa noin bussipysäkeltä. Ei todellakaan. Tai se voi olla sen urheilusuoritus. Uskaltaa oikeasti niin tehdä ja suorittaa hyvällä tasolla. Hyvä esimerkki tämmöisestä, mitä mieli voi tehdä, on mulla on viime aikoina. Mulla tuli tuossa pari viikkoa sitten jalka, kantapää, pohje aika kipeäksi. Oli aika paljon juoksua ollut. Sitten mä aloin miettiä, että no okei, onko siinä jotain rasitusvammaa, voiko siinä olla rasitusmurtumaa ja mä aloin hirveästi tunnustella sitä jatkuvasti ja mä tunsin kaikki pienimmätkin fiilikset, mitä siellä oli. Sit lopulta se meni siihen, että mä kävin sitten lääkärissä silleen, että okay, mikä on lääkärin mielipide, pitäisikö sitä tutkia tarkemmin.
lääkäri tuumasi, että ei siinä voi rasitusmurtumalla, että mikä ei viittaa siihen. Se totesi, että ei löydy mitään ihmeempää niin kuin vikaa. Se sanoi, että ei mitään, että lähde taas juoksemaan, maksimissaan 10 lenkkejä. Ja sitten jos se pahenee, niin sitten katsotaan eteenpäin, mutta ei mitään, lähde taas juoksemaan siitä. Ja sen jälkeen, kun mä tulin lääkäristä himaan, niin mä lähdin lenkille. Mä juoksin 10 lenkin hyvällä fiiliksellä, mulla kulki tosi hyvin. Mä olin niin kuin luonut itselleni kahta kauheamman tilanteeseen ja jalkaan mun kuvitukseni, että onko se joku rasitusmurto, onko se nyt pahassa kunnossa ja mikä siellä vaivaa. Ja mä tunnustelin kaikki pienimmäkin kireyden ja väsymyksen tunteet ja tämmöiset. Ja mä loin siitä semmoisen pahan tilanteen. Ja tää on monille tuttu siitä, että kun on kipeänä tai jotain vaivaa, niin sitä oikein niin liatso heittää niin pensaa liekkeihin. Ja sitten kun se lähtee paranemaan, se saattaa lähteä nopeasti paranemaan, kun tulee itseluottamusta, että ei, tilanne on niin hyvin. Ja mä katson täältä vähän muistiinpanoja välissä. Ja aivoissa on se, että aivojen tehtävänä on ennakoida. Nimittäin aivojen tehtävänä on suojella sua, jolloin niiden pitää ennakoida tilanteessa. Koska jos aivot vain reagoi tilanteeseen, niin se tarkoittaa, että sulla on käynyt jo pahasti siinä vaiheessa, kun aivot reagoi. Niin tästä johtuu moni ongelma. Sen takia, että sun aivot ennakoisivat tilanteessa vaikka, että hei, me ollaan ennen oltu tässä tilanteessa, se ei päättynyt hyvin. Joten se saattaa heittää sulle vaikka sen pelon tunteen, että hei, älä mene ton, älä tee tota. Tämä voi selkävaivaiselle esimerkiksi olla se, että on jäänyt se muistijälki siitä, että kun kumarrettiin tällä tavalla eteen, niin tapahtui pahoja asioita. Joten seuraavan kerran, kun sä kumarrat eteenpäin, se selkä saattaa lyödä suojakrampin päälle. Se voi olla, että sulla on huono kokemus. Se voi olla, kun on vaikka vesi. Jollekulla on vaikka lapsuudessa tapahtunut jotain, niin kuin jossain uimareissulla. Siitä on jäänyt joku alitajuntaan tämmöinen, että ei ole niin kuin turvallista. Ja sitten se voi niin kuin aikuisjälki olla sellainen, että niin kuin pelkää sitä vettä. Ei osaa selittää, mutta aina kun mennään veden lähelle, niin ei. Se voi... Niin kuin, se voi olla vaikka kuinka pieni juttu. Niin kuin, siis kaikenlaisia fobioita ja pelkoja ihan vaikka kuinka paljon maailmassa. Joku pelkää herneitä. Joku vihaa jotain banaania. Joku ei voi kuvitellakaan syödä sen banaania. Silloin joskus lapsuudessa joku pakottanut varmaan syömään banaania, niin se oli paha kokemus ja siitä syntyi semmoinen, että ei toi on paha juttu. Ja sitten tähän liittyen, jos tulee vähän kehollisemmasta jutusta pois. Yksi, mikä on tosi jännä nähdä, mikä liittyy näihin vastakohtiin. Esimerkiksi eilinen video, minkä mä julkaisin silleen, että kun tuli se, että en mä voi tuommoista julkaista, tuosta turhaa päivitystä. Niin jos sulla on joku juttu, mitä sä et pysty tekemään, se voi monella olla joku juttu, että en mä uskalla, en mä kehtaa. En mä kehtaa olla esille, en mä kehtaa sanoa mun mielipidettä, en mä uskalla postata someen jotain. En mä uskalla laulaa, en mä uskalla tanssia muiden nähdä. Niin se pelko johtuu siitä, että sä pelkäät, että joku, mitä muut miettii siitä, miten muut reagoi siihen. Ja miten sä voit tietää, mitä joku vaikka vastaan tuli ja reagoi suhun? Et sä oo ajatusta lukija. Ainoa tapa, millä sä voit ennakoida sen toisen mietteitä, on sun itses kautta, koska sä oot ainoa ihminen, jonka ajatukset sä tunnet. Joten sä heijastat sun omaa toimintaa siihen toiseen ihmiseen. Jos sä tuomitset toisia ihmisiä, niin sä ihan varmasti luulet, että muutkin tuomitsee sut. Jolloin sitä kautta sulle saattaa syntyä sellainen mielikuva, että en mä voi tehdä tuommoista juttua, kun sun on alitajunnassa oletus, että muut tuomitsee mut. Ja sitten on se, että en mä halua sitä pelottaa se. Ja on tosi vapauttavaa niin kun tajuta, että esimerkiksi mä oon alkanut katsoa kadulla vaikka vastaan tuli jotain silmiin. Voitko kuvitella, joku katsoa tuntematon sun silmiin? Niin se alkoi olla helppoa siinä kohtaa, kun mä tajusin, että toi tyyppi todennäköisesti kelaa, että mitä mä mietin siitä. Kun se näkee, että mä katson sitä suoraan silmiin, naama pokkana, niin se varmaan säikähtää, että mitä se tuijottaa, onko ruokaa tuossa paidalla vai mitä. Ja mä katson ihmisiä kadulla silleen, että kun mun katse on varmaan tosi pelottava. Mä vaan katson niitä suoraan silmiin ja ne varmaan niin kusee housuunsa sen takia. Se on ollut tosi vapauttavaa tajuta tämmöisiä pieniä asioita. Ne sitten uskaltaa ihan eri tavalla tehdä juttuja, sanoa, olla esillä. Ja pikkuhiljaa niin tulee sitä rohkeutta, kun ei jatkuvasti lukittaudu sen pelon takia.
Tämä voi monella olla vaikka ihan somessa yksinkertainen. Sä et uskalla postata someen jotain, koska sulla on alitajuntainen ajatus siitä, että muut tuomitsee mut. Ja mistä se on syntynyt? No siitä, että sä todennäköisesti tuomitset muita. Esimerkiksi mulla on nyt ihan, nyt kun on vaalit ja noit vaalimainoksia joka puolella. Mulla on alkuun ketutti ne, että ajaa tuolla noin ja koko ajan noit mainoksia pomppaa tohon. Sitten mä aloin miettiä, että minkä takia se ärsyttää mua. Sitten mä aloin miettiä, että no perhana, että mitäs mä muutan mun niin kuin suhtautumista asiaa. Mä aloin, niin kuin, että joka kerta kun näin vaalimainoksia, mä luin sen nimen ja mä niin ääneen sanoin sille, että hei, että hyvä Ville. Loistavaa, että sä oot lähtenyt vaaleihin. Mä arvostan ihmisiä, jotka niinku oikeasti laittaa itsensä tuonne framille ja niinku tekee niinku töitä unelmansa eteen ja on valmiita niinku vaikuttaa ja niinku olemaan esillä ja niinku oman mielipiteensä puolesta tekemään töitä. Vaalimainokset ei enää ärsytä ollenkaan. Itse asiassa mä yritän bongata niitä tuolta kadulta silleen, että okei, kukas täällä nyt vaaleissa, mikä tyyppi, mikä slogan sillä on ja niinku yritän miettiä, että minun tyyppi toi on ja että mikä on se hänen juttu, mitä hän ajaa. Nämä on pieni yksinkertaisia juttuja, monet ärsytykset lähtee, monet jutut, mitkä ovat sellaisia lukkoja itselle, helpottaa. Ja sitten mitä tullaan vaikka tähän eroonjumista.fihin, niin yksi iso juttu, mikä minua on mietityttänyt paljon haitan, on ollut se, että kun mä teen verkkokursseja, on aika paljon ihmisiä, jotka eivät välttämättä koskaan edes kirjaudu sinne verkkokurssille, tai todellakaan edes niin kuin kato kertaalleenkaan kaikki videoita läpi. Ja totta kai jos iso kurssi, mä odotan, että kaikki katsoo kaikki videoja läpi, mutta on miettinyt, tullut semmoinen niin turhautuminen siihen, että mä teen kun verkkokurssi, joku saattaa ostaa, maksaa rahaa, eikä se välttämättä sitten oikein käytä sitä. Niin mä oon tajunnut sen, että se on ihan sama, kuinka hyvän tuotteen mä teen, kuinka hyvät ohjeet mä annan vaikka niskahartia vai voi hoitoon. Kaikkein olennaisinta on se, että tekeekö se ihminen ne. Tapahtuuko oikeaa muutosta sen ihmisen elämässä? Ja sitä ei tapahdu, jos ei se ihminen pysty ottaa vaikka uutta rutiinia, jos ei se pysty toteuttamaan sitä valmennusta. Ja siinä palataan taas niihin sisäisiin juttuihin. Pystyykö se asettaa itsellesi tavoitteen, pystyykö se sitoutumaan, pystyykö se hallitsemaan sun omaa arkea, sun toimintaa niin, että sulla on aikaa kalenterissa. Pystyykö se niin kuin päättämään asioita sun elämässä niin, että sä voit raivata itsellesi kalenterin tilaa ja pitää kiinni siitä, että nyt mä toteutan tämän valmennuksen. No joka aamu mä herään, mä teen tuon jumpan. Suurimmalla siihen tilanne on se, että se elämä on niin kuin hallitsematonta. Tämä aamulla kun herätään, niin ensimmäinen viilus on, että en mä halua nousta ylös. Sitten kun noustaan ylös, niin en mä halua lähteä töihin, en mä halua lähteä kouluun, en mä halua tehdä jumppaa. Sitten ne jää tekemättä. Mennään kaikkien someärsykkeiden, telkkariin, kaikkien niin kuin helppoja juttuja mukana, kivoja juttuja mukana ja sanotaan kaikille joo ja sitten ihmetellään, että mulla on kiire. Mitä ei priorisoida, ei mitään tavoitetta välttämättä asetettuna. Ja sitten, minkä takia ei ole vaikka rahaa tai rahasta tiukkaa. Mietipä kuinka monen juttu sä oot laittanut rahaa, mihin sä et oikeasti ollut sitoutunut, mitä sä et oikeasti suorastaan loppuun. Niin mulla on niinku tullut semmoinen, niin kun mulla oli pitkään tuossa semmoinen blokki, että voisipa niinku, että onko mä jotain verkkokurssia myydä, jos porukka ei saa tuloksia, jos porukka ei tee, käytä niitä. Sitten mä tajusin, että okei, että en mä nyt voi niin kun jättää nyt vaikka myymättä sen takia, että kaikki ei käytä. Koska siellä on paljon ihmisiä, jotka kuitenkin saa isoa hyötyä niistä. Mutta mulla on syntynyt niin kun vahvempi palo siihen, että mä haluan niin kun luoda semmoisia tuotteita, semmoista juttua, millä ihan oikeasti autetaan ihmisiä. Varmistetaan, että se tuottaa tuloksia. Koska silloin mulla on hyvä olo siitä, vaikka ottaa rahaa sitten vastaan, koska mä tiedän, että asiakas on saanut vastineeksi oikeasti tuloksia. Eikä vaan se, että se hetken mielijohtajista osti jonkun verkkokurssin. Ja sitten mä ihmettelen, kun tämä tyyppi ei koskaan kirjautunut sinne tai kirjautui kerran ja katso yhden videon. Ja voitaisiin tehdä nyt semmoinen pieni harjoitus, mikä voi olla aika silmiä avaava. Jollekulle voi ehkä olla jostain tuttu, mutta mieti nyt, mikä on sun tavoite? Mitä sä haluat sun elämässä saavuttaa? Jos sun pitäisi yksi juttu sanoa. Et sanotaan, että jos nyt tässä mä antaisin sulle taikalampun, hei, sä saat toivoa mitä tahansa, sä saat luoda minkä tahansa muutoksen sun elämässä. Mitä sä toivoisit, mitä sä haluaisit muuttaa, mitä sä haluaisit saavuttaa. Niin kirjoita se nyt tuohon kommenttiosioon. Kirja se siihen, katsotaan mitä porukalla tulee, katsotaan tässä porukalla, mitä porukka haluaa saavuttaa. Sano ihan rohkeasti, tämä voi vaikka nyt sulle olla se, niin kuin pieni epämukavuusalueelle meneminen, että sä sanot sen ääneen. Ja toi chatti on täynnä ihmisiä, jotka ei tule edes tunne sua. Sä voit ihan vapaasti sanoa.
Porukka on enemmän kiinnostuneita siitä, että mitä muut sanoo minun tavoitteista, kuin siitä, että ne oikeasti katselee sun tavoitetta sinussa chatissa. Niin postaa se siihen ihan rohkeasti. Mitä sä haluat saavuttaa? Niin kuin yksi juttu, mikä tekisi sut onnelliseksi, mikä on sulle semmoinen, että jatkuvasti mä haluan tätä. Se on niin kuin vaan semmoinen, että mä jatkuvasti mietin, se on joka päivä mielessä, niin kuin mä niin haluaisin saavuttaa tämän. Se voi olla ihan kuin pieni juttu, se voi olla iso juttu. Se voi olla joku elämänmuutokseen liittyvä vaikka painon pudotus tai että haluan päästä tästä kivustalta jumista eroon tai joku uusi työpaikka tai hei, haluan tämän koulun loppu, haluan. Se voi olla se, että haluan perustaa yrityksen. Se voi olla, että mä haluan ensimmäisen asiakkaan. Se voi olla, että haluan juosta puolimaratonin, mikä tahansa se onkaan. Heitä tuohon noin kommenttia sinne. Tää tulee ei kipuja, kivuton kroppa, painohallinta, pelot pois. Liikuntaa joka päivä, vatsakuntoon, toimiva arki. Keho ja mielen tyyneys, pelot pois, kivut pois, olla terve. Tämä ei ole yhtään niin kuin ihmeellistä, että mun seuraajakunnasta tulee näitä kivut pois ja tämmöisiä kehollisia juttuja, mutta heittäkää ihmeessä, jos on jotain muitakin kuin kehollisia juttuja. Ajois nukkumaan, erittäin hyvä. Selkäkipuveks, vähän arvostusta tekemisistäni, erittäin hyvä. Aloittaa liikkumisen, kivut pois, kävellä horjahtelematta, tasapainossa häikkää, mielekäs työ. Terveellinen ruokailu ja liikunta, polven kipu pois, terveys paremmaksi ja paniikki. Mutta eläkkeellä ulkomaille ja luoda siellä toimeentulon takaavan uran, joko nykyisellä tai kokonaan uudella osaamisella. Tuossa on aika iso tuommoinen juttu, mihin varmaan liittyy paljon semmoista, että täytyy oikeasti henkilönä muuttua, että sä uskallat lähteä jonnekin ulkomaille ja täytyy ehkä niin kuin toimeentulon saamiseksi tehdä joku täysin uusi ratkaisu elämässä. Jumit pois niskasta ja hartioista. Raudan puute kuntoon, jumit pois, kivuton olo, energinen olo, kesämökki, joo, kesä on tulossa, liikkuvuutta ja hyvä olo, seesteisyyttä ja armollisuutta itselle. Mä väitän, että toi on tommonen, mitä niinku moni ei edes tajua, että ne kaipaa, tommonen armollisuus itselle ja se tietty rauhallisuus, seesteisyys. Taloudellinen vapaus, erittäin hyvä, suoristunut selkä, ei makeaa joka päivä, uskoa omaan tekemisiin, stressittömän työn, uskallus myydä, usko itseen ja osaamiseen. Saada yrityksen menestymään. Polvikuntoon, painonhallinta, arjenhallinta, ihan kuten puhuit, asioiden järjestäminen niin, että ehtii myös sitä, mitä on suunniteltu. Nykyhetken arvostus, kroppa kiinnemmäksi. Okei, tuossa tulee sen verran paljon, ettei nyt lue tähän kaikki. Täällä on kuitenkin sain noin 170-180 seuraajaa. Mutta seuraavaksi mietitpä, mikä estää sua saavuttamasta tota? Ja älä postaa tuohon kommentteihin nyt heti ensimmäistä tuttua, mikä sun tulee mieleen, vaan jatka siihen, niin kuin sitä ajatusta, että mieti, että minkä takia sä et pysty saavuttaa sitä. Ja sitten mieti, että miksi sulla on se ongelma, kun on olemassa. Yritä mennä se juurisyihin. Että jos on silleen, että, no, että en pysty pudottaa painoa, kun on laiska, no miksi sä oot laiska? Okei, mikäkään se juttu on. Ja sitten kun sä oot päässyt vähän kiinni, että mikä se juurisyy voisi olla, niin postaa se nyt tuohon kommenttiin jo. Katsotaan, mitä tulee, koska tässä voi käydä semmoinen jännä efekti, että vaikka ihmisillä on erilaisia tavoitteita, niin se ongelma, minkä takia niitä ei saavuteta, voi olla sama. Esimerkiksi se, että ei tule vaan tehtyä. Se voi johtaa moneen ongelmaan elämässä. Tai vaikka pelko, että en uskolla tehdä sitä, tai en tiedä, mitä tehdä, tai mikä se sulla onkaan. Niin postaa se seuraavaksi tuohon noin, katsotaan, millaisia syitä tulee. Ja tosiaan älä kuitenkaan niin kuin liian pitkään mieti, vaan otan niin ensimmäiset jutut, mitkä tulee semmoisesti spontaanisti ekana mieleen, koska ne on niin kuin yleensä aina parhaita juttuja. Koska jos sä alat miettiä sitä liikaa, niin sit sä alat sotkea sun niin kuin tietoista ajatusta siihen hommaan, ja sit ne vastaukset on vähän niin kuin, ne ei ole niin selviä, ne ei tule aidosti sieltä sisältä. Katsotaan, menee varmaan tovi ennen kuin niitä alkaa tuon kommentteihin tulla. Jokohan niitä. Itseluottamuksen puute. Okei. Mä väitän, että tuo on erittäin yleinen. Heijastelen ihan kaikkeen. Kaikkeen mitä tahansa teet. Esimerkiksi voin sanoa itsellä, että mä oon huomannut tuon treenaamisen kanssa. Mä en ole koskaan pitänyt itteeni fyysisesti hyvänä, missä urheilaisen koskaan oskaan silleen pärin. Oon tykkänyt kuitenkin liikkuun. Ja mä oon huomannut se, että mulla menee vaikka salille paljon paremmin. Kun mä tsemppaan itteeni silleen, että semmoiselle, että okei, mä oon vahva ja mä oon, niin kun, mulla on hyvä päivä nyt ja tälleen. Ja sit tuntuu, että mulla menee paljon paremmin salilla.
sitten taas jos mä menen sinne saliin, että mulla on vähän huono päivä ja paikat jähmeet ja tälleen, niin sitten se tanko varmasti tuntuu painavalta. Huono itsetunto, ajan puute, arjen hallinta. Olen kvartaali-ihminen, innostun 3 kuukaudeksi yhdestä asiasta ja sitten tulee seuraava innostus. No tossa tapauksessa voi olla se, että on ehkä vähän hukassa se, että mikä se mun oma juttu on. Tai siitä puuttuu semmoinen kyky keskittyä, niin kuin selkeys siitä hommasta. Että vähän niin kuin aina pomppii laidasta toiseen ja sitten loppujen lopuksi tajuu, että mitään ei ole saanut aikaiseksi. Mulla on vähän se juttu, että ehkä mun videoista huomannut, että mun aiheet ehkä saattaa pomppia vähän laidasta laitaan välillä. Paniikki. En tiedä, mistä aloittaa. Tuntuu isolta urakalta. Mä väitän, että toinen aika iso juttu, semmoinen, mitä kovin moni ei välttämättä tule tajunneeksi, että se pitäisi pystyä pilkkoon pieniin juttuihin. Vaihdevuodet, unottomuus, tunnesyöminen. Kokonaan uuden päälle, uuteen maailmaan, kulttuuriin hyppääminen on todella pelottavaa, vaikka todella kiinnostavaa. Joo, eli tämä oli Harrelle just tämä, että eläkkeelle ulkomaille. Niin mutta toi on semmoinen, että mistä täytyy niinku vaan lähteä tekemään sitä. Toi on semmoinen, mihin sä et voi täysin valmistautua, että vaikka ulkomaille lähteminen, niin sinne täytyy lähteä. Se on osa toisaalta sitä hauskuutta. Lähtee ulkomaille, vaikka lomailla tuolla, niin et sä tiedä, mitä vastaan tulee. Se on se, mikä tekee lomailusta vaikka hauskaa. Aloittamisen vaikeus. Siinäkin on hyvä selvittää, että minkä se aloittaminen on vaikea. Pelko ottaa vastuu omasta elämästä. Tuo on aika mielenkiintoinen. Tekisi mieli vähän kysellä tarkemmin, mikä se on takana. Saamattomuus. Pitäisi joka päivä kuntoilla venytellä, niin kipu pysyisi ja hallinnassa. Eli semmoinen rutiinit. Mulla uudet polvet uudelleen liikunnan aloittaminen välivuoden jälkeen. Okei, eli tuossa olisiko vähän ehkä semmoinen, että ehkä luota siihen kroppaan vielä, että uskaltaako liikkua ja tälleen. Että se vaatisi vähän sen, että pääsee taas niin kuin, pääsee starttaa sen. Haluan elättää itseni omilla kädentaidolla, jos mä en vaan osaa ja kukaan ei osta. Olisiko semmoisia myymiseen liittyviä, rahan pyytämiseen liittyviä niin kuin henkisiä blokkeja. Näin yrittäjälle tosi tuttuja. Uskomus, että vastoinkäymiset on ohimenemättömiä umpikujia. Joo, tämmöinen niin kuin tämä epäonnistumisen pelko meikäläisellä erittäin paljon, pystyn samaistumaan. Ei vaan tule treenattua, okei, eli toi on semmoinen, missä pitäisi löytää joku motivaattori, mikä ajaa liikkeelle. Rohkeuden puute. Valitsen helpoimman, menen turhaan kauppaan teemässä, johon menee aikaa, etten taas ehdi mitään. Toi on semmoinen, mikä itsellä on, mä huomaan monesti. Mä alan niin kuin kiertelemään, mä tiedän, että mun pitäisi tehdä joku juttu, mä alan säätää kaiken näköistä, sit mä tajun, että tunti meni, en ole päässyt lenkille. Toi liittyy paljon siihen, että niihin omien toimintamallien muuttamiseen ja siihen, että on tietoinen niistä omista heikkouksista, jotta sä pystyt saamaan kiinni vaikka, että hei, nyt mä säädän turhaan. Tää ei ollut tärkeä juttu, mitä mun piti tehdä. Nyt stop, nyt mä lähden sinne lenkelle. Tai nyt mä teen sen vaikeimman jutun, mitä mulla on tehtävä. Aina jotain tärkeämpää tekemistä, tää on sama kuin äsken. Liikaa pientä sälää. Tämä liittyy paljon siihen, että ei pysty suunnittelemaan tai sanoa vähän kaikkea joo. Ja jokaiselle idealle on sille, että joo, aletaan toteuttaa tätä. Jolloin se pirstaloituu se koko homma. Ja sitten se on yhtäkkiä se, että minulla on 100 asiaa päällekkäin. En tiedä yhtäkään näitä, että miten nämä pitäisi tehdä. En tiedä, mistä kipu johtuu. Toikin on semmoinen, missä on hyvä kysyä itseltään tämä kysymys, että mistä se johtuu. Ja alkaa selvittää asiaa, koska sitten pikkuhiljaa sä alat huomaamattaskin bongaa niitä tietoja, niitä puuttuvia palasia. Sä saatat joskus vaikka törmätä siihen, että hei, voisiko tämä tyyppi osata auttaa mua ja vaikka kysyä se tapuu. Niin se lähtee pikkuhiljaa tulessa. Koska se on jännittää, kun sä kysyt jonkun kysymyksen oikein ja alat miettiä sitä, niin sit sä alat bongaamaan siihen liittyviä vastauksia. Huomaamattaskin, se voi olla somefiidissä tai keskusteluissa tai lehdessä joku otsikko tai joku juttu. Se on niin tosi jännä, että sit kun sä kysyt sen itseltäsi, niin niitä vastauksia alkaa löytyä. Kirjoitin aluksi kivuton kroppa, mutta haluan muuttaa sen paremman fyysisen kunnon ja etenkin mielenmuutoksen avulla. Kun on pitään kärsinyt kivuista, ne ovat niin tuttuja, että niistä on vaikea luopua. Tunne-elämän reagoi kivuilla, vaikea muuttaa totuttua. Psyykkinen työskentely jatkuu fyysisen työskentelyn kanssa. Eli joo, tässä on myös tämä identiteetti tosi vahva. Monen saattaa niiden fyysisten vaivojen sen kehon kanssa olla se, että niistä tulee osa identiteettiä, niistä tulee osa sua. Niistä on vaikea päästä irti. Esimerkiksi mulla on kehossa aina ollut semmoista epätasapainoa ja tämmöistä. Niin mäkin osaan kohtaalla miettiä, että onko tämä kuinka paljon kiinni siitä, että tästä on tullut osa mun identiteettiä. Mä tunnistan itseni tämmöiseksi epätasapainoiseksi tyypiksi. Ja mä koen, että mulla on, no esimerkiksi notkoselkäisyydestä hyvä esimerkki.
Mulla ei ole varsinaisesti koskaan ollut alaselkäkipua semmoista vaivaa, mutta aina välillä kun istuu paljon tai jos on niin kuin vähän jotain kovaa urheilua ollut, niin huomasin, että alaselkä vähän niin kuin väsyy, tulee semmoinen niin kuin väsynyt kipeä. Ja mä aina luulin, että mulla on niin semmoinen notkoselkä ja pitäisi pitää se tietyssä asennossa. Ja sitten kun mä juttelin tuon Jari Tapion kanssa näistä selkäjutuista, niin mä tajusin, että ei se olekaan se, missä asennossa mä pidän sen selän, vaan se on se, että toimiiko se. Onko siellä liikkuvuutta, onko siellä tukea, onko siellä notkeutta. Ja mä rentoudun sen selän suhteen. Sitten kun mä istuin vaikka autossa, niin mä annoin sen vaikka vähän pyöristyä. Mä rentoudun sen asian suhteen. Mä pidin sen rentona sen selän, enkä yrittänyt väkisin jännittää sitä. Niin sitten se lähti helpottaa. Ja mä en enää pidä notkuselkäisyyttä osana mun identiteettiä. Se oli ennen osa mun identiteettiä. Joo, mulla on vähän, jos nyt lähdetään niinku luokittelemaan, niin joo, vähän enempi on notkolle taipuvainen selkä. Mutta se on what? Se on kyse siitä, että toimiiko sun selkä. Onko sun liikkuvuutta, notkeutta siellä sitä hallintaa. Se, että onko se suoraa vai notkoa, niin se on vaan millainen sä oot. Miltä se näyttää ulkoisesti. Kyse on siitä, miten se toimii. Pitää uskoa itseensä, eli just se itseluottamus on erittäin iso juttu. En jaksa tarpeeksi kauan hoitaa ruokavaliolla vatsan rauhoittumista, vaikea myös etsiä oikeanlaista ruokavaliota. Ja tuossa ruokavalionkin liittyen nykyään paljon puhutaan, niin mä väitän, että siinä on paljon se, että siinä on niin paljon tietoa, niin paljon trendejä, että sä pääset pitkälle siinä, kun sä otat ne tietyt perusasiat, pysyttäydyt niissä. Ja etit sulla sopivaa ruokavalion testailta eri juttuja, ja ei kannata takertua johonkin pikkujuttuihin, lisäravinjuttuihin, ne vaan tekee siitä monimutkaisen sopaa, ja sitten yhtäkkiä sä et tiedä mistään mitään. Mä väitän, että se on yksi sellainen juttu, että menee 50 vuotta eteenpäin, ja se koko ruokavalio, tämä puhe, mistä nyt höpötetään lisäravinteista, näitä näyttää paljon yksinkertaisemmalta, kun on mennyt trendit ja tämmöiset suurimmat jutut on. Häpeä, kun kävelen horjahdel, silti kävelen joka päivä. Mutta on jo hyvä, että sä et ainakaan anna se niinku liikaa hallita omaa elämää. Pelon juurihoito tekemättä. Eli just tämä, että pitää päästä sinne juurisyyn, miksi se pelko on, mistä se johtuu. Ja sitten kun se on, no esimerkiksi Albert Einstein on muistaakseni sanonut, että ongelmanratkaisusta, että jos hänelle annettaisiin tunti aikaa ratkaista ongelma, niin hän käyttäisi 55 minuuttia ongelman määrittämiseen. Koska kun tiedetään, mikä se ongelma on, niin se voidaan ratkaista. Mutta jos ei tiedetä, mikä ongelma on, niin se on lottoa, mistä se hoitaa. Ajatus siitä, että olen aina ollut sellainen ihminen, että kaikkien asioiden aloittaminen tekeminen on vaikeaa. Eli tullaan taas siihen, että identiteetti, että oma minäkuva on se, että tämä kuuluu meikäläisen, että mä en osaa aloittaa asioita ja siitä on vaikea päästä irti. Eli tosi niin pitää käyttää paljon sitä mielikuvaharjoittelua, että kuvitella itsensä, että miten mä eri tilanteissa käyttäydyn eri tavalla, miten se alkaa näkyä mun elämässä. Koska kun sä hyvin mielikuvittelet sen, kuvittelet itse siihen tilanteeseen. No esimerkiksi hyvä esimerkki. Mä oon viime aikoina paljon tehnyt sitä, että mun päivittäisissä mielikuvitusjutuissa mitä muutoksia mä tein on se, että aamulla kun mä herään, mä nousen heti ylös. Heti, että se on refleksi. Kello soi tai kun mä havahdun, että nyt mä hereen, niin heti ylös. Esimerkiksi mitä tänään kävi. Mä hetken aikaa makoilin siinä, kun kello soi. Brr, brr, brr. Sitten mulla tuli, mä en tietoisesti miettinyt sitä. Jotenkin mun aivot hakeutui siihen ajatukseen, että tämä on se hetki, kun pitäisi nousta ylös. Mulla tuli niin kuin yhteys siihen eiliseen mielikuvaharjoitukseen ja sitten ylös. Ja sitten keittiöä ja kännykkä pois päältä ynnä muuta ja tämmöistä näin. Eli se mielikuvaharjoittelu siihenkin erittäin tärkeä. Pelottaa, että kivut lisääntyy. Toinen semmoinen kanssa sit se, että kun sä pelkäät sitä asiaa, sä alat jännittää sitä, niin sit sun kroppa saattaa tulkita, että nyt tilanne on pahempi kuin se onkaan, ja sitten se lisää sitä kipua, eli semmoinen kivun kierre. Säännöllisen tekemisen sietämätön vaikeus, niin paljon asiaa tulee joka puolelta ja innostuu vähän kaikesta, ja sitten onkin taas liikaa asioita, joita mieli sanoo, että pitäisi toteuttaa ja tulee lamaannus. Joo, eli just, että kun ei saa säännöllisesti tehtyä, vähän hommat ehkä kasaantuu, tulee liian herkästi aloitettu juttuja, sitten liian monta rautaa tulee, menee vähän sekaisin niissä, ja sitten tulee lopulta semmoinen, että mä en tee mitään. Mulla on sama juttu, mulla on välillä ollut. Ja siis tossa paras juttu on oikeastaan se, että sun täytyy antaa tiettyjen juttujen palaa poroksi. Jos sä täytyy, että sulla monta rautaa tulee, niin sun täytyy joidenkin juttujen antaa mennä. Todeta, että tämä meni nyt ketuiksi. Pila meni. Että silleen, että mä en pysty tekemään kaikkea. Koska jos sä yrität väkisin vääntää kaikki sun tavoitteita maalin kerralla, niin burnout. No varmaan se jonkin sortin burnoutiksi on laskettava, että onneksi semmoinen, että mä pystyn itse handlaamaan sen vielä, että ei tullut mitään täyttä seinää vastaavaa. En yrittäjänä on tullut koettua vähän kaikennäköistä. Surusta selviäminen, elämään kiinni pääseminen. Toi on myös semmoinen, että tämmöisiä tilanteita tulee elämässä meille kaikille ja
Noinkin on semmoisia, että täytyy todennäköisesti löytää oikeat ihmiset, kenen kanssa vaikka jutella, kenet saa sen. Että joku, joka on käynyt saman tilanteen läpi ja osaa sulla, sanoa sulla oikeat sanat, kysyy oikeat kysymykset. Ja just se, että pääsee siitä pahimmasta yli, niin sitten se lähtee siitä rullaamaan. Itseluottamuksen puutetta, omien heikkouksien myöntäminen on vaikeaa. Rakkaus, joka kattaa kaiken, joka on täytetty, terveyden ilo, talous, oppi, kieli ja huoleton elämä. Kiitän myös näistä asioista. On nyt sen verran paljon juttua, mutta tosi paljon hyviä erilaisia juttuja tuli, mutta jos muutamia nostaa esiin, niin se oma niin kuin ehkä arjenhallinta, itseluottamus, pelot ja rutiinit. Mun mielestä ehkä neljä yleisintä teemaa, mitä tuossa tuli esiin. Mutta tässä kohtaa, mitä mä halusin kysyä teiltä, on se, että onko ne jotain sellaisia asioita, missä sä haluaisit niinku apua, jotain valmennusta? Koska mä oon miettinyt, että mua paljon kiinnostaisi näitä asioita myös valmentaa, koska mä oon huomannut, että nämä on ne ydinasiat. Jos näitä ei hoideta kuntoon, niin se on ihan sama, millaisen verkkokurssin mä teen niskahartiavaivoista. Jos ei sitä tule tehtyä, niin se ei auta. Sitten mä oon myös miettinyt sitä, että mikä se formaatti olisi tuollaisella valmennuksella. Mutta voit tuohon kommenttiin olla, että olisit sä kuinka oikeasti kiinnostunut tämmöisestä valmennuksesta aikaansaantia, sitä henkistä muutosta. Et ei niinkään välttämättä sitä, että näitä ulkoisjuttuja, että miten pitäisi syödä tai miten pitäisi liikkua, vaan enempi se, että laitetaan ne hommat reilaan täällä, jotta sä pystyt tarttumaan niihin asioihin olemaan aikaansaava. Niin heitä tuon kommentti, jos on mitä ajatuksia sinulle tulee, oletko kuin kiinnostunut, mikä olisi ehkä semmoinen mielekäs formaatti. Haluaisitko ihan yksilövalmennusta, että vaikka voisi jutella mun kanssa puhelimessa, onko se ryhmävalmennus, ehkä jotain tämmöisiä live-lähetyksiä, ryhmässä voi kysyä kysymyksiä, onko se ihan perinteinen videokurssi, että mä teen jotain oppitunteja, siellä voi kommenttia, jos olisi ehkä kysyä. Ja totta kai tuo vaikuttaa sitten totta kai hintaan, että jonkun verkkokurssin pystyy ihan eri hintaan tarjoamaan kuin jonkun yksilövalmennuksen, missä vaikka monta viikkoa käydään asioita läpi ja tälleen. Ja Sinikka sanoi, toi notkuselkäjuttu tuntui tutulta, kommenttisi antoi ajattelemisen aihetta. Jep, tämä on semmoinen, minkä olen huomannut, tosi monella notkoselkäisellä on just se, että yritetään väkisin vääntää sitä asentoa, hallita sitä jotenkin, ja sitten se johtaa siihen, että se selkä vain entistä kipeä. Katsotaan, joka on kohta mulla aukaisi, minun kommentit näkyy noista. Helena on kiinnostunut yksilövalmennuksesta, okei. Mitenkään katsotaan, mitä muilta tulee. Koska itse ainakin kiinnostaa, siis kun mulla on just tämä iso palo siihen, että mä haluan oikeasti tehdä palveluita, tuotteita, mitkä oikeasti auttaa sua. Niin sen takia mä oon ajatellut, että yksilövalmennuksesta olisi tärkeää aloittaa, koska silloin mä pystyn niin kuin varmistamaan, että sä saat avun. Sitten se, että mä pystyn oikeasti näkemään, mitä siinä tapahtuu, mikä toimii, mikä ei. Mitkä ne syyt siellä on. Ja sitten kun on huomannut useimman ihmisen kohdalla, tässä on toistuvat teemat. Kaikilla tuntuu olevan tämmöinen ongelma. Niin sitten se on helppo tehdä se, tuoda vaikka ryhmävalmennukseen tai johonkin verkkovalmennuksen tämmöiseen videolle. Eikä niin, että tekee videon vähän silleen, että no mä luulen, että ihmisillä on tämmöisiä haasteita. Esimerkiksi tuo niskahartia ensipaapakkaus, mikä on toiminut tosi hyvin, ihmiseltä tulee ihan älyttömän hyvää palautetta. Ja se toimii sen takia, että mä oon mun hierontasiakkaan nähnyt, mitkä lihakset niitä vaivaa, miten ne aukeaa. Mä oon opettanut live-kursseja niitä juttuja muille, mä oon nähnyt, mitkä jutut on auttanut hyvin, joten mä osasin koota semmoisen verkkokurssin, mikä on testattu. Sama juttu, kun aloittaa yksilövalmennuksesta, näkee, mikä toimii, mikä ei, näkee, mitkä on ne kuviot, mitkä toistuu, sit se on tuotavissa vaikka halvempaa verkkokurssiin tämmöiseen tuotteeseen. Johan on kiinnostunut kanssa yksilövalmennuksesta. Ilmari sanoo, sisäinen muutos on tärkein, se vaikuttaa kropan toimintaankin, luulisin. Jep, koska sun aivot toimii sen tiedon varassa, sen maailmankuvan varassa, mikä sulla on. Niin just se, että esimerkiksi selkäkipusella se aivot saattaa tulkita tilanteen vaarallisemmaksi, kun se onkaan ja lyödä sen selkäkrampin päälle. Sen takia, että sä luulet, että sun selkä on pahemmassa kunnossa, mitä se oikeasti onkaan. Tai sä luulet, että se eteenpäin kumartaminen on vaarallista, jos sulla välillä on pulistunut. Se on niin kuin ihan älytön, kuinka paljon aivot vaikuttaa. Kirsi on kiinnostunut yksilövalmennuksesta. Mikaela sanoi, että mentaalivalmennusta juurikin tarvitsisi kurssin muotoon, en äkkiseltä osaa sanoa. Hannelle haluaisi yksilövalmennusta, Prita tykkää ryhmävalmennuksesta. Pia-Maria sanoi, että yksilövalmennus esimerkiksi sähköpostilla. Joo, tuossa on tosiaan kanssa, että yksilövalmennuksessa on pari eri muotoa, että se voi olla ihan puheluita, tai vaikka jotain vähän sähköpostin kautta, tai yhdistelmä. Että
tulee opetusvideolla, sä saat kysyä kysymyksiä, mä vastaan, mä annan ohjeet. Salla sanoo, yleisellä tasolla mielikuvitusharjoitteita, miten saada ajatukset teoksi, videot on hyviä. Tieten yksilövalmennus olisi paras, mutta taloudellinen tilanne ei sitä varmaan tällä hetkellä saa. Tämä on just se, että sen takia on näitä eri formaatteja, että pystytään tarjoamaan kaikille jonkin sortin niin kuin valmennus, mikä niin kuin sopii. Tiina tykkäsi verkkokurssista. Raija sanoi, että nettivalmennusryhmänä, jolloin joudun kontrolloimaan itteeni enemmän, ei voi säättää käskeä. Toi voi olla myös monelle hyvä se, että jos on ryhmä tai yksilö, että se tulee tehtyä, saa sen elämäntapamuutoksen, jotta myöhemmin pystyy ottaa vastuun ja sitoutuu verkkokurssiin, missä täytyy itse ottaa kaikki vastuun. Mutta mä oon sitä mieltä, että kuitenkin jonkun verran sitä prosessia on itse käytävä. Esimerkiksi tämä valmennus, missä mä itse kävin, oli mulle iso muutos. Niin siinä ei kukaan kato perään. Ja se on osa sitä se valmennuksen hieno, että sun täytyy itse käydä ne taistelut, ne ahdingot läpi. Sun täytyy itse löytää, itse niin kuin kohdata sun möröt. Niin sen takia mäkään en halua tehdä mitään valmennusta, missä käydään kaikki ihan liikaa kädestä pitää läpi, koska jokaisen tilanne on oma, jokaisen itselle pitää syntyä se, että hei, mä itse hoisin tämän tilanteen, mä pystyn tekemään tämän. Koska jos se niin kuin opastetaan liikaa kädestä pitää, niin sit se on vähän semmoinen, että et sä opi itsestä asiaa oikeasti. Vähän sama kuin lapselle tehdä aina kaikki valmiiksi, niin ei se opi koskaan itse tekee. Sen takia täytyy vähän epäonnistua kokeesta ahdikosta tuskaa. Tulla tykkäsi verkkokurssista, jossa on myös näitä livejä. Mahdollisesti yksilövalmennus. Joo. Mä ainakin tykkään tehdä näitä livejä, koska on jännä nähdä just nämä reaktiot, ja et mitä reaktio tulee ja niin kuin, millaisia kysymyksiä voi niin kuin vastata suoraan heti livenä. Kalina ja Ari haluaisi verkkokurssia. Eeva haluaisi verkkokurssia pari yksilökertaa. Toikin voisi olla yksi mahdollisuus, vaikka just, että verkkokurssi, ja sitten siinä voi kukin vaikka ostaa jotain yksilövalmennusta, vaikka kertoja, että hei, jos tulee sellainen, että mä haluaisin jutella tästä aiheesta, voinko ostaa sulta niin kuin yhden tämmöisen valmennus, vaikka niin kuin puhelun. Maija sanoi, että aloittamani selätä selkäkipukurssi. Se on erittäin hyvä kurssi. Ja just se, että sielläkin kurssille, että sitten kysyy just apua, jos huomaa, että johonkin tökkää, niin autetaan kyllä sitten eteenpäin. Mutta 140 on vielä tässä kohtaa mukana, ollaan noin tunti menty, niin tässä kohtaa mä laitan tuohon nyt linkin. Ja tässä on nyt tämmöinen yhteydenottopyyntölomake. Ja jos sua kiinnostaa nyt mun apu, on se sitten verkkokurssi tai yksilövalmennus, niin vastaa tuohon kyselyjä tai yhteydenottopyyntö. Mä en välttämättä kaikille pysty vastaamaan puhelimitse, mutta mä vähintäänkin sähköposti lupaa vastata. Ja tarkoitus olisi just kartoittaa se, että millaista porukka haluaisi, että ketkä haluaa yksilövalmennusta, sitten mulla voi olla toinen, vaikka se verkkokurssi, vaikka halvempi tuote, ja katsoa kanssa, että mitkä on ne jutut, minkä kanssa porukka haluaa apua. Niin käy vastaa sinne, kerro mikä on sun tavoite, mikä on sun haaste, ja sitten vähän voit laittaa sinne vaikka, että haluaisitko yksilövalmennusta vai verkkokurssia tai muuta. Anneli halusi videota polvivaivaisille nivelrikkojalkojen lihakset. Joo, polvivaivaisilla on tosiaan moni liikke, mitä ei pysty tekemään. Niin sitten täytyy tulla vähän variaatioita. Elina sanoo, tulee noista videoista joitakin liikkeitä tehty ihan muistista. Toi hyvä sitten, kun niitä oppii oikeasti tekemään, niin ei tarvitse välttämättä video katsoa, pystyy tekemään niitä missä vaan milloin vaan. Joo, Maijalla oli aikaisemmin viestiä, mitä käskeli. Aloittamani selätä selkäkipu 2.0 on hyvä. Maksoi se sen verran, että on pakko tehdä. Hulluhan sitä on, jos maksaa eikä tee mitään sen jälkeen. Tämä on yksi syy, minkä takia mä oon sitä mieltä, että liian halpa tuote ei ole hyvä, koska siinä ei tule sitä henkistä sitoutumista. Siinä ei tule sitä, että nyt mä oon oikeasti sitoutunut. Mulla on niin kuin oma perse tässä tulessa. Esimerkiksi mä voin sanoa, että parhaat verkkokurssit, parhaat valmennukset, mitä mä oon ostanut, on ollut ihan tyyriitä. Ne on ollut semmoisia, että niitä ostaessa on ollut vähän semmoinen, että on oikeasti pakko tehdä. Mikä tuo sitten taas sen, että siihen, sen oikein starttaa oikein hyvällä ajatuksella. Mä oon huomannut kanssa, että porukka suhtautui ihan eri tavalla. Moni on esimerkiksi ostanut sen niskaharteen ensin vapakkauksen 30 silleen, että ostin sen varastoon sitten, jos joku päivä tulee se niin kuin niskajumi, tai silleen, että ostin sen kuukausi sitten, en ole vielä sitä kattonut. Mutta sitten kun joku ostaa 100 tai 200 euroa verkkokurssi, niin ne on ainakin käynyt pari kertaa kattoo sen. Siihen on eri niin kuin sitoutuminen siihen juttuun.
Tuula kysyy, onko sulle tarjolla päätetyöntekijällä katkaisujumppa, esimerkiksi vaikka hälytyskaksi, että nyt on jumppa-aika? No, niskahartien ensiapupakkaus sopii päätetyöntekijällä älyttömän hyvin. Se, että tavoittaa sitä omaa työpäivää, niin sen jokaisen täytyy sitten tehdä itse, laittaa niitä hälytyksiä tai muita kännykkään. Eeva sanoo, mielestäni sinun videot ovat mahtavia, se on vaan se jatkuva tekeminen. Jep, jatkuva tekeminen, just tämä rutiinien luominen. Se on yksi, missä mä koen, että mä pystyn varmasti ottaa paljon sua muuttaa sitä elämää, just niitä pysyviä rutiineja, niitä pieniä muutoksia, mitkä saattaa siinä hetkessä tuntua pieneltä, mutta sitten kun ne kasaantuu joka päivä, niin sä huomaat vaikka kuukauden, puolen vuoden päästä, että oho, mulla on vaikka muuttunut terveys ja tilanne aika paljon. Johanna sanoi, tuohon linkki ei päässyt tabletilla, vaikka koitin klikata äsken auki. Ei päässyt täälläkään. Katsotaan nyt, pääsenkö minä. Okei. No mä heitän tuosta vaikka ton koko linkin. Katsotaan, kokeilkaas toimiiko toi linkki ja sanokaa sitten. Sanokaas toimiiko toi linkki, pääsettekö ton kautta. Sanokaa myös, mikä laite teillä on, että jos on joku tietty laite, millä se ei toimi. Mutta mä pääsen ainakin nyt läppärillä kirjautua sinne. Mutta tosiaan jättäkää se yhteydenottopyyntö, jos vähänkään kiinnostaa kuulla, miten mä pystyisin auttamaan näissä tämmöisissä sisäisessä muutoksessa, henkisessä muutoksessa. Voitte muuten laittaa tuohon, että mikä teidän mielestä on hyvä termi, kun mä oon miettinyt, että englanniksi on tämä mindset-sana. Niin mikä niin kuin suomeksi olisi? Sopiva. Onko se henkinen elämäntapa muutos tai sisäinen muutos tai mikä teidän mielestä on sopiva termi, mikä kuvaa sitä, mistä tässä on just nyt puhuttu, semmoinen minäkuvan muuttaminen, oma identiteettiin, omien toimintamallien ja ajatusmallien. Okei, kännykällä ja tabletilla ei ole onnistunut. Mihin mä laittaisin? Jos ei muuta, niin mä lähetän tuon huomenna ainakin vielä sähköpostilla vaikka tuon linkin. Mutta voit lähettää mulle nyt, jos lähetät sähköpostia mulle nyt joel.hakala@erojumesta.fi, niin mä lähetän sen linkin vielä tänä iltana sulle sit sitä kautta, jotta sä voit avata sen vaikka jollain toisen laitteella. Tai katsotaan, mä voin lähettää sulle kysymykset vaikka sähköpostia, jos toi linkki ei jostain toimi. Aika jännä, koska Googlella yleensä toimii nuo kaikki linkit. Joo. Brita sanoi, kiitos, puhuit tässä tosi tärkeitä asioita ja herättelit. Ei hinta muuta minun suhtautumista kurssin tärkeyteen, varaa ei ole kalliimpaan. Tämä on just sen takia, minkä takia on mun mielestä tärkeää tarjota eri formaatteja, jotta kaikilla on mahdollisuus päästä niihin. Ja tosiaan voit nyt kysyä, mulla ei nyt silleen kiire mihinkään, niin jos haluat kysyä jotain näihin liittyviä asioita, mitä sä haluaisit kuulla mun ajatuksia ja tämmöisiä, niin voit kysyä apua tuossa noin. Mä voin tässä vielä vastailla kysymyksiin. Tai jos sä koet, että sulla on nyt jotain tärkeämpää tekemistä, niin sit sä meet tota tekemään. Mut kysy jotain vaikka tämmöiseen elämäntapamuutokseen tai rutiinien luomiseen tai vaikka se omaan tilanteeseen, että hei, mulla on tämmöinen tilanne, mitäköhän vinkkejä pystyisit antamaan. Niin kysykää pois ihan mielenkiinnolla vastaille ja auta, jos vaan pystyy auttamaan. Ja tämä ainakin vaikutti, että oli aika tykätty livestriimi, kun parhaimmillaan oli 180 tyyppiä. Tuossa tunnin kohdallakin oli vielä joku 160, niin täytyy miettiä, jos näitä jatkossa jotain tämän tyyppisiä kanssa pitäisi. Aikaisemmin kun pidin jotain niitä, missä porukka kyseli, että mulla on niskahartien vaivaa, neuvoa jotain. No aina niin kuin mahdoton silleen, että sulla on niskahartien vaivaa, no mitä mä nyt neuvon tässä, missä kohtaa sulla on se vaiva siellä ja millainen tilanne sulla on. Mutta sitten tämmöisiä juttuja on paljon helpompi vetää tämmöisenä livestriiminä kuin kysymys vaikka siitä, että hei, mulla on tämmöinen ja tämmöinen ongelma mun arjen hallinnassa, mikäköhän voisi auttaa. Britta sanoo mielen järjestäminen. Okei, no tässäkin on vähän, mitä sä tarkoitat mielen järjestämisellä. Jos sä tarkoitat sitä, että tuntuu, että on jatkuvasti vähän sekaisin ja on liikaa asioita päälle ja oikein tiedä, mitä pitäisi, niin sitten kun mä sanoisin, että vaikka joku sometauko voisi tehdä hyvää. Älä lue uutisia johonkin aikaan. Otat kaikki ärsykkeet, sitä infoa, mitä sulla tulee sisään, otat niitä pois. Kirjoitat listaa asioita ylös, mitä sun pitäisi tehdä. Alat kirjoittaa ylös juttuja. Vaikka joka ilta kirjoitat ylös kaikki ajatukset, mitä sulla on, niin asiat alkaa järjestyä pikkuhiljaa. Koska nykyään on se, että info tulee niin paljon, meillä on niin paljon juttuja kesken, että me ei pystytä hallittamaan. Niin se uusi info hetkeksi poikki ja järjestelee sen nykyisen elämän omat ajatukset, niin se selkiytyy se koko homma. Sitten alkaa tajumaan, että hei, tämähän on selkeä.
Mutta jos otat koko ajan uutta infoa sisään ja sulla on nykyinenkin paletti sekasi, niin siitä ei tule mitään. Neljä sanoo, mindset on ainakin sanakirjan mukaan asenne, asennoituminen. Se on aika hyvä, mutta mun mielestä tuntuu, että siihen täytyy löytyä parempi sana. Koska asenne on vähän semmoinen, mun mielestä liittyy siihen, että se on semmoinen tietoinen. Mun asenne tähän on semmoinen, minkä valitsen osittain vähän tietoisesti. Et mä uskon, että siihen löytyy parempikin sana, mutta mä en ole vielä niin kuin hiffannut, mikä se on. Monille olisi tärkeä seuranta ja jatkuvuus. Monet kurssit loppuvat ja jää omilleen. Joku seurantasessio esimerkiksi 3 kuukauden päähän teemassa. No tässä on just se syy, minkä takia ne kurssit loppuu ja se homma jää, on se, että koska ne ei luo pysyviä tuloksia. Koska ne ei ole sitä sisäistä muutosta. Sitten kun se on sisäinen muutos, niin ne tulokset alkaa olla pysyviä. Se on niin kuin mun just pointti tässä, että pystytään muuttamaan niitä asioita, mitkä luo pysyvää muutosta. Ja toikin on sitten semmoinen, että en mäkään voi yrittää ne sitoutua sitten kuitenkaan välttämättä siihen, että koko aika kysellään perään ja että joo, että kurssi on käyty tuossa noin ja kuukausiin myöhemmin sitten vielä tsekataan sitä tilannetta. Että se on niin kuin mullekin aika haastava. Päivi kysyy, että näkeekö tätä myöhemmin, vasta pääsin tänne. Mä laittan tämän huomenna YouTubeen nähtäväksi. Raija kiittää hienosta esityksestä. Kiitos Raija. Ja kiitos sulle, että olit mukana. Mä uskon, että tästä on sulle paljon apua. Tuulo sanoo, asenne, rakkaus, kontraiko, älä kuuntele ekoa. Marika sanoo, noidanuoli, miten voisi itse hoitaa tai venytellä? Jos noidanuolella nyt tarkoitetaan sitä kramppia, niin siinä erittäin tärkeä olisi rentouttaa se keho. Hengitysharjoitukset on älyttömän tärkeitä. Toinen voi olla esimerkiksi mielikuvitus, että hei, lihakset rennoksi, ei ole hätää, hyviä rentoja ajatuksia. Ja jos sä huomaat, että sun noidanuolet iskee yleensä tietyissä liikkeissä, kun sä teet tietyn liikkeen, niin sit sun kannattaa lähteä purkaa sitä, että puuttuuko sulla hallintaasi liikkeessä, minkä takia se lyö sen suojakrampin, tai onko kroppa niin kun oppinut siihen, että tämä on huono liike, jolloin sun täytyy lähteä harjoittamaan sitä liikesuuntaa. Esimerkiksi jos eteenpäin kumartaminen on vaikea, lyö kramppia päälle, niin sitten täytyy hallitusti kevyille jutuille lähteä harjoittaa sitä, totuttaa kroppaa siihen, että heitä on normaali hyvä liikerata. Monella käy se, että sitten kun se liikerata on haastava, sitä vältetään, jolloin se liikerata huononee, liikkuvuus huononee, jolloin siitä tulee semmoinen kierre. Että se ihan varmasti se eteenpäin kumarus aiheuttaa ongelmia, koska se käytä sitä normaalisti. Sama juttu, että jos mä en juoksisi vuoteen, sit mä lähden lenkille. Ihan varmaan se ensimmäinen lenkki on aivan kamala, kun mä en ole ylläpitänyt sitä taitoa ja lihaksia, mitä siihen tarvitaan. Mirja sanoi, mindset change, ryhdistäytyminen. Ryhdistäytyminen, erittäin hyvä sana. Mä oikein aikaisemmin käytin toi Niskat kuri -verkkokurssi Facebook-ryhmän nimi oli Ryhtiliike. Mä ajattelin itse asiassa ottaa sitä Facebook-ryhmää vähän uudella tavalla käyttöön tässä piakkoon, mutta ryhdistäytyminen ryhtiliike, se on aika hyvä. Etenkin kun puhutaan vähän tämmöisessä kehollisessa kontekstissa. Maari, ero on mielen jumeista. Toi on muuten aika hyvä. Ja mä muistan, silloin kun mä muutin tämän nimen urheiluhieroon Joulhakalasta erojumeista.fi, niin mä tein videoina kerron, mikä oli tämän nimen niin kuin ajatus takana, niin yksi ajatus oli just se, että se ei koske pelkästään, niin kuin, kun jumi on semmoinen, sehän ei tarkoita mitään, se on vaan kansankielinen sana. Että se jättää sen avoimeksi, että ei rajata tähän niin kuin keholliseen puoleen, vaan se voi olla mielenjumeja tai mitä tahansa muita juttuja, mitä tässä hoidetaan. Adia sanoi kiitos, aika meni kuin siivillä. No täytyy sanoa, että itselläkin tunti meni aika nopsaan ja tämä oli eka kerta, kun mä tästä aiheesta pidin jutun. Oli vähän semmoinen olo, että jäi paljon niin kuin asia, mitä mä olisin halunnut kertoa. Rakenne olisi voinut olla vähän parempi, mutta tästä lähtee kehittyä, kun vetää näitä, niin omat ajatukset jäsentyy ja alkaa näkee, että mikä on se ajatuspolku, mitä kannattaa kuljettaa porukan läpi. Tuomo sanoo, polvi kipeytynyt juoksusta ja kierrokkailun vaivana, onko ideoita, mikä voisi olla? Jos polvi vaivaa, niin erittäin tärkeää olisi katsoa, miten nilkka ja lonkka toimii. Koska polvi liikkuu lähinnä tässä niin kuin koukistus eteen taivutus tai koukistus suoristus suunnassa. Ja nilkka on liikkuva ja lonkan kuuluisi olla liikkuva. Jos siellä on häikkää, jäykkyyttä, hallinnan puutetta YMS, niin se ihan varmasti vaikuttaa myös siihen polveen. Jos on vaan toispuoleisesti,
Niin sitten on hyvä niin kun miettiä just, että miksi on toispuolisesti, koska juoksu on kuitenkin lähtökohtaisesti symmetrinen laji, jos molempien pitäisi rasittua samalla tavalla. Mutta näin etänä just vähän vaikea sanoa, kun ei pääse näkemään tilannetta mitenkään testaamaan, mutta aina jos on polvien vaivaa, niin kannattaa se miettiä nilkan ja luokan kautta. Eeva sanoo, kiitos, olet aivan loistava, hyvä sessio. Sen huomaa, että ihmisillä on isoja isoja asioita tässä mukana. Joo, ja mun mielestä tosikin, mitä porukka sanoi näitä omiin tavoitteihin, niin siellä oli aika niin kuin iso juttu tuli kanssa. Sitten se, että vaikka se olisi kuinka pieni juttu, kuulostaa pieneltä, jollain kuulostaa joku pieni pelkotila, niin se voi kuitenkin olla dramaattinen juttu sille ihmiselle sen sisällä. Että esimerkiksi sanotaan nyt, että joku pelkää sitä hernettä. Mä oon oikeasti niin joskus muistan nähneen niin dokumentti jostain ihmistä, joka pelkäs hernettä. Pelkotilahan voi tulla niin kuin mihin tahansa liittyen, koska se mieli on niin monimutkainen. Niin, että se kuulostaa sulle niin kuin ihan... Toihan mitä. Sille ihmiselle se voi olla lamaannuttava pelko. Se voi haitata sen elämistä ihan näyttävästi, ja niin haittaakin. Niin kaikki nämä jutut, mitä on tämmöisiä sisäisiä ongelmia, ne on iso juttu, ne on iso haaste. Ne ei ole niin kuin leikin asia. Maarit sanoo, kiitos nyt iltapuuralle ja nukkuun. Ei mitään iltapalalla ja aikaisin nukkumaan. Ja älylaitteet pois tarpeeksi ajoissa. Se vaikuttaa ihan älyttömästi siihen nukkumiseen. Ja toinen, ei kannata liikaa syödä. Tämä yksi unesta voisi pitää oma muuten jonkun liven, koska mä oon huomannut, että mulla on tämä ourasormus, mikä mittaa unta ynnä muuta. Yksi havahtuminen oli, että kun mä syön liian myöhään tai liian paljon, niin se häiritsee unta paljon. Niin mä oon nyt yleensä vähentänyt iltasyönnästä, että mä en illalla syö paljon. Mä nukun paremmin ja mieluun syön aamuna sitten paljon. Riitta-Mari sanoo, ero on jumeista videoiden innoittamana arkeen tullut venyttely ja tämänkin liven aikana venyttelin. Loistavaa. Tuo on niin kuin mahtavaa kuulla, että on pystynyt auttamaan oikeasti semmoiseen pysyvämpään muutokseen myös. Merja, olisiko mielen asettaminen tavoitteeseen? Mindset, mielen asettaminen. Mä sanoin, että toi alkaa olla lähellä sitä, mitä mä haen. Toi Merja, kiitos tuossa, toi oli tosi hyvä. Mielen asettaminen. Ilmari, laitathan sitten YouTubeen tämän myös, niin on helppo jakaa ystäville. Tämä oli loistava juttu, ja otan taas yhteyttä valmennuksen suhteen. En muuten luo iltapäivälehtiä enää, elämä helpottui. Toi on muuten totta. Mä en ole vähän aikaan paljon uutisia seurannut, ja voin sanoa, että maailma näyttää paljon positiivisemmat paikat. Ja kaikki tärkeimmät jutut, mitä tarvii kuulla, kuulee kyllä. Esimerkiksi kun hallitus ajos, niin se tuli jostain niin kuin somejuttujen tämmöisten kautta, niin kuin, kyllä tietoin muuta, vaikka mä oon niin aktiivisesti seurannutkaan kaikkea. Vitva sanoo, olisi kiva saada kotijumppaohje, jonka voisi tehdä 2 tai 3 kertaa viikossa ja iäkäs henkilö. Joo, toi on yksi kanssa, mitä mä oon miettinyt, että vaikka se valmennus olisikin tämmöinen mindset-ajatusvalmennus, niin siellä olisi kuitenkin jotain kehohuoltoa mukana, koska se on hirveän tärkeä osa sitä aikaansaamista, sitä, että se aamun sä saat sun koneen käyntiin, sä oot aikaansaava, sä oot energinen, että siinä olisi kuitenkin jotain tuommoista mukana. Mutta siis ihan vaan, onkohan mulla YouTubessa jotain videoita, on semmoisia pidempiä settejä, mä en ole ihan varma, mutta niin kannattaa käydä tsekkaa, siellä on ainakin, jos ei muuta, niin sä voit vaan koota itsellesi, etsi sieltä liikkeitä ja sitten koota itselle vaikka paperille kirjoittaa liikkeitä ylös. Hannele kiittää, kiitos Hannele, että olet mukana. Anneli kiittää, oli hyvä juttu. Kiitos. Pirjo kiittää, kiitoksia Pirjolle osallistumisesta. Arja sanoo, että kiitos, täytyy pistää asiat tärkeysjärjestykseen nimenomaan. Mä väitän, että nykyään kun on niin paljon juttuja ja mahdollisuuksia, mitä voi tehdä, niin porukalla yksi iso ongelma on se, että prioriteetit on pielessä, jolloin käy niin, että ne asiat, mitkä sulla on oikeasti tärkeitä, jää unholla. Esimerkiksi jos sä mietit sun asioita, vaikka että mitä sä haluaisit saavuttaa elämässä, kun tuohon laitettiin, että mitä niin porukka kirjoitti omia tavoitteita, mitä halusi saavuttaa, niin kukaan ei kirjoittanut, että sosiaalinen media olisi osa sitä. Mutta missä ihmiset nykyään käyttää suurimman osan ajastaan? Sosiaalisessa mediassa. Siinä käy niin, että sä uhraat sun unelmat ja tavoitteet sosiaalisen median alttarille. Se on oikeasti, se on surullista. Se on suuri syy, minkä takia mä oon vähentänyt somekäyttöä hallittomasti. Se on ollut yksi elämäni parhaista päätöksistä. Mulla kiittää ja todella mielenkiintoista esityksestä ajattelemisen aihetta sain. Loistavaa, se oli tarkoituskin. Kalina kiittää, oli hyvä live. Ja Kalina, mä tiedän, että sä laitoit sitä, se ei ollut sinä, kun laitoit palautet noista kursseista, niin mä tiedän, että sä oot ollut hyvin aktiivinen sen elämäntapamuutoksen tämän kanssa.
niin mä uskon, että sulla on paljon, mitä sä pystyt muitakin ihmisiä auttaa sen saralla. Kirsti kiittelee ja Helena, kiitoksia teille. Enja-Maria kiittelee, Tuula kiittelee. Ja Meri sanoo, hei, mielen asetukset kuntoon. Mielen asettaminen, mielen asetukset. Mielen asetukset ja mielen ohjelmointi, koska se, että mitä niin kuin lapsuudesta asti ja koko elämässä tapahtuu, niin se on just sitä, että se ohjelmoi sun nuppia ja se ohjelma pyörii siellä ja se vaikuttaa siihen, miten sä reagoit, miten sun arki toimii, koska aivot on tietyllä tavalla niin kuin erilainen tietokone. Niin, mielen ohjelmointi, mielen asetukset kuntoon. Semmoista niin kuin mielen hakkerointia. Mielen hakkerointi, se voisi olla aika hyvä. Tuomas kiittelee, että joo, jos sieltä löytyisi jotakin. Ja toi on tuommoinen, että jos sä lähdet jonnekin vaikka fyssareltä johonkin osaajalle, niin kannattaa vaikka etukäteen selvitellä, vaikka kysyä siltä tyypiltä, että okei, tunneeko jotain polvivaivoja ynnä muita, koska jos sä menet ihan vaan jollekin fyssareltä olleen, niin sit se on vähän silleen, että sä et tiedä, niin kuin, mihin se oikeasti erikoistuu. Kannattaa etukäteen vähän tiedostella, että okei, mitäs tää on, mitäköhän se tuumaa noista oireista, mitä se sanoo, että se voisi olla, onko se erikoistunut tämmöiseen. Osaako se suositella vaikka jonkun tyyppi, joka tietäisi ehkä siitä paremmin, niin sä pääset todennäköisesti semmoiselle osalle, joka oikeasti on perehtynyt ton tyyppiseen juttuun, kuin se, että sä vaan nyt varaat jollekin ajan ja meet jonnekin. Maija sanoi, kiitos livestä. Liven aikana jumittui sen verran, että nyt jumppaamaan ja venyttelemään. Mielenjumit myös hoitoon. Läsnäolo, rentoutus, hengitysharjoitukset otettu tänä talvena myös käyttöön. Hyvä. Kuulostaa siltä, että sä oot niin kuin aktiivisesti lähtenyt juttuihin mukaan, oot varmasti löytänyt hyviä juttuimista apua. Hukkanen kysyy, pääsi vasta lopussa seuraamaan, eli tämä live tulee YouTubeen. Kyllä, lataan sen huomenna YouTubeen. Ja joo, lähetän linkin sähköpostiin. Arja tykkäsi luennosta. Kiitoksia. Hanna myös. Juu, ja jos tosiaan et kokonaan nähnyt, niin YouTubeen tulee. Mirjami ja Turo kiittelee, Marketta kiittelee. Tieto lisää tuskaa, tämä tieto ei, kiitos jo. Tuo on loistavaa kuulla, nimittäin nämä on, niin kuin, mulla on täytyy sanoa, että kaikki mindsettiin liittyvä, tämmöisen ajatteluun liittyvä juttu on ollut semmoinen itselleen, niin kuin, ne on niitä ajatuksia, mistä mulla on tullut semmoinen, että nämä on nyt niitä puuttuvia palasia. Nämä oikeasti tekee musta ehjemmän ihmisen. Et totta kai niiden täyttäntöön paneminen, se muutos vie aikaa, mutta mitä enemmän on oppinut siitä, että miten se mieli toimii, miten sitä voi muuttaa, sen enemmän mulla on tullut semmoinen olo, että hei, nämä on ne puuttuvat palasia. Siinä, missä sitten kun mitä enemmän opiskelet jotain stressiä ja hermostoa ja anatomiaa ja tämmöistä, niin sitä enemmän tulee silleen, että kuinka paljon pientä detaljisia anatomisia, miten ne kaikki vaikuttaa toisiinsa, niin sitten kun opetellaan tämmöistä näin käytännön tason ihmismielen muuttamista, semmoista niin kuin käytännön tason konseptia, niin se on paljon lähestyttävämpi. Se on se, mitä mä haluan tuoda just se, että ei sun tarvitse tietää sun aivojen toiminnasta jotain niin kuin solutasolla. Mutta kun sä ymmärrät sen konseptin, miten se ohjelmat siellä toimii, niin sä pystyt muuttamaan niitä asetuksia siellä. Se on vähän niin kuin, että oppia ajaa auto. Ei sun tarvi olla autoinsinööri, ei sun tarvi olla mekaanikko. Ei sun tarvi ymmärtää auton toiminnasta sinänsä, kun sä ymmärrät sen peruskonseptin, miten se toimii. Että kun ratti kääntää tonne, renkaat kääntyy. Okei, miten auto käyttäytyy liukkaalla ja miten keli vaikuttaa ja miten sitä tarvii huoltaa ja näin. Hellevi ja Aila kiittelee. Silja myös. Silja kuunteli, mutta ei ehtinyt kommentoimaan. Tuo on myös monesti, että monesti oppii hyvin kanssa sille, että keskittyy syvästi vaikka kuuntelemaan ja sitten vaikka myöhemmin vähän prosessoi sitä tietoa enemmän. Ilmari sanoi, että vielä tähän sanon, että tällaiset live-luunnat sinulta on tosi hyviä. Toivottavasti sinulla virtaa jatkaa siitä, kun puuhat muutenkin niin paljon. Siispä kiitos on kavailta. Jep, tarkoitus olisi nyt just vähän fokusta saada keskittyä tiettyihin juttuihin, jotta saa enemmän aikaiseksi. Näitä livejä on kiva pitää, näissä on vaan haastamisia, että täytyy olla tietty ajankohta tiedottaa siitä, että saadaan porukkaa tänne. Mutta ei näytä ainakaan tällä hetkellä tulevan lisää kysymyksiä, niin ohjeet tähän sinun iltaasi, millä saat nukuttua hyvin tässä kohtaa. Tämän jälkeen laita toi sosiaalinen media kiinni. Älä katso tänään telkkaria. Jos sulla on siellä sun lempiohjelma, sä voit katsoa sen myöhemmin nauhalta. Ja luet kirjaa. Otat paperilapun, kirjoitat sun ajatukset paperille, meditoit, venyttelet, meta jos nukkuu. Sä herät huomenna virkeänä, sä saat huomenna enemmän aikaisin. Just sieltä, että
ei illalla mun mielestä kannata sitä telkkaria katsoa. Sä voit nauhoittaa vaikka sen jutun. Nykyään pystyt netistä katsoa Yle Areenasta tai muualta sen ohjelman, milloin sä haluat, milloin se sopii sun aikatauluun. Ja vaikka sun suosikkiohjelman jakso tulee nyt vaikka tänään 9:00, ei sun ole pakko katsoa sitä heti. Ei sun elämä siitä muutu, vaikka sä katsot sen huomenna töiden jälkeen. Tämä on ollut semmoinen juttu, että esimerkiksi mä oon tykännyt katsoa, seurata lätkää, NHL-lätkää silleen, että yöllä kun pelataan matsit, niin mä aamulla oon katsonut matsi, esimerkiksi polkenut treenereillä, katsonut sen samalla. Nyt viime aikoina mä oon tehnyt silleen, että mä oon saattanut viikolla, mä en ole katsonut matsien tuloksi ollenkaan. Sitten viikonloppuna mä oon tsekannut, että mitä viikolla on tapahtunut. Enkä mä koe mistä jääneen, paitsi itse asiassa mä oon huomannut, että mä tietyllä tavalla nautin enemmän, kun mun ei tarvitse joka pikku detalji seurata. Mä katson kerran pari viikossa isot jutut, mitä siellä on tapahtunut. Niin ei tarvitse joka päivä niin kuin oikein odottaa, että milloin tulee seuraava matsi ja milloin tapahtuu seuraava kerran jotain. Niin sama juttu sun lemppariohjelman kanssa, ei sitä tarvitse niin kuin koko aika kytätä. Se on itse asiassa mukava yllätys joskus, vaikka tulee semmoinen, että ai hei, tänään on taas se päivä, kun tulee lempiohjelma, tai ai tänään on taas tämä päivä, kun ei ole ihan liian kytköksissä siihen. Ja tosiaan muistakaa, älä syö liian paljon iltapalaa, liian tuhtia, koska se vaikuttaa siihen uneen nukahtamiseen, kuin nopeasti sun kroppa menee siihen rentoon tilaan, koska kroppa priorisoi sen ruoansulatuksen sen unen edelle. Niin mieluummin syöt aamupalat vaikka tuhdimmin. Ja jos sulla on semmoinen, että sä et yleensä aamulla syötyä paljon, niin se voi johtua siitä, että sä syöt illalla liikaa. Aamulla ei mene oikein ruoka alas. Mulla on itsellä ollut, että kun syö vähemmän illalla, niin huomaa, että aamulla jaksaa syödä enemmän aamupuuroa. Ja vaikka jonkun leivän tai banaanin päälle. Hanna sanoi, ohjelmoin aivoni uudelleen kävelyssä, kuvittelin, että varpaat kääntyy sisäänpäin, kuvittelen käveleväni jalat pinnossa ja kävelinkin jalat suorassa, kun kuvittelin, että varpaat sojottaa väärään suuntaan. Nyt aivot jo uskoo tämän suorana asennon oikeaksi, hyvät fysioterapeutti neuvoin. Ja omaa liikettäkin voi ohjelmoida, se on hyvä esimerkki. Mutta hei, nyt mä lähden tästä iltatoimille. Jos kiinnostaa se yhteydenottopyyntö, tuolta löytyy linkki kommenteista, mä voisin heittää sen tuohon vielä toisen kerran. Noin, jos kiinnostaa tämä mielen asettaminen, tämmöiset jutut, niin jättää yhteydenottopyyntöä ja kertoo vähän, mitä tilannetta, missä kaipaat apua, niin katsotaan, minkälaista palvelua mä pystyisin sen aiheen ympärille kehittämään. Mutta mitään. Hyvää yötä.